No niin, terve vaan kaikille. Ismo Huttu Pelastusopistolta ja pelastustoimintatiimistä. Ja alkusammutustiedustelu on tässä mun tämän iltapäivän tai illan luento tässä näin. Ja tuossa oli otsikkona tämä täydentävät sammutustekniikat, niin niihin vielä palataan sitten tarkemmin erilaisiin menetelmiin, esimerkiksi seuraavissa webinaareissa sitten siellä puhutaan erilaisista täydentävistä sammutustekniikoista lisää. Ja tänään keskitytään tähän alkusammutustiedusteluun. Ja tämä luentohan perustuu, tuossa on lähteet, tuossa noin näette, niin meillä on ollut paljon projekteja täällä pelastusopistolla liittyen näihin sammutustekniikoihin, ja toi on oikeastaan ensimmäinen projekti, Hassinen, Kuikka, Latvala, Huttu tuossa, missä ensitoimenpiteitä täydentävillä sammutusmenetelmillä testattiin, ja ne oli lähellä nimenomaan näitä käsisammuttimia, mitä testattiin, ja 73 polttoa muistaakseni oli, eli aika monta sammutinta päästiin käyttämään näissä ja toteamaan näitä mitä tuossa hetken päästä sitten käydään läpi. Tässä mun esityksessä on sitten dioja, jotka Ville Alakokko on tehnyt, ja Ville on tosi hyvä tekemään tätä materiaalia, ja ne löytyy oikeastaan tuolta Sopko-materiaalista noin muutamat diat, mitä olen Villeltä suoraan lainannut siellä sitten, ja sieltä on tätä materiaalia sitten, niin tätä visuaalista materiaalia laittanut tähän mun esitykseen, että kiitos Villelle siitä. Ja ei muuta kuin lähdetäänpäs menemään esitystä eteenpäin. No ensimmäiseksi haluan palata tähän, mitä näytin jo silloin tässä webinaarin alussa, niin oli näin meidän tutkimukset, mitä täällä opistolla on tehty. Ja näissä tutkimuksissa tosiaan on ollut paljon henkilöitä mukana, ja täällähän meillä mukana tänään on täällä Karoliina ja Artsi on sitten, jotka on mukana ollut näissä, mutta sitten tänä iltana puuttuu täältä Marko Hassinen ja Tuomas Kuikka, että jos Tuomas on siellä ja Marko kuulolla, niin ei muuta kuin kiitos paljon, olette ollut mukana tässä ja paljon tehnyt tämän asian eteen. Eli näihin asioihin perustuu sitten tätä luentoa ja tätä täydentävää sammutustekniikkaa, mitä me täällä on niin tutkittua tietoa täällä näin. Tässä on luennon tavoitteet, eli tämän mun luennon jälkeen sitten, niin nämä on niin tavoitteita, että en tiedä päästänkö tavoitteisiin, mutta tavoitteet pitää olla, niin te osaatte perustella, meillä alkusammutustiedustelua ei voi turvallisesti tehdä. Tämä turvallisuuskysymys tässä on semmoinen tosi tärkeä asia, ja tuo Artsikin tuo sen tuossa käytännön esimerkkejä esille teille sitten lopuksi. Ymmärrätte, mitkä on ryhmän jäsenten tehtävät perusselvitys alkusammutustiedustelulla, miten se eroaa tuosta perusselvityksestä. Sitten osaatte valita oikean käsisammuttimien tilanteen mukaan. Ja sitten lopuksi vielä tuommoinen perustavaa laatua asia, että osaatte perustella, että miksi tuo alkusammutustiedustelu on tehokasta ja miksi sitä kannattaa tehdä määrätyissä tilanteissa. Ja myös siksi, että jossakin tilanteessa sitä pitää myös pidättää, että sekin myös on tärkeä asia. Tämmöisiä asioita. Ja lähdetäänpä sitten menemään eteenpäin tätä asiaa. Ja meillähän on ohje pelastustoimen sukellus- ja pintapelastustoiminnasta, ja tämä ohjehan on tullut voimaan jo 12. päivä syyskuuta viime vuonna, eli 2023. Ja suoraan tämän ohjeen sisältä on ottanut tänne nämä otsikot, mitkä tässä laatikoiden sisällä on. Eli mitä se alkusammutustiedustelu tarkoittaa. Alkusammutustiedustelu tarkoittaa tiedustelua ja alkusammutusta, eli siihen kuuluu se alkusammuttaminen myös sitten, vaikka se on tiedustelunimikkeellä, tämä on tämmöinen määritelmä meillä tässä näin. Sitten tärkeä asia siinä, että tähän alkusammutustiedusteluun liittyy epävarmuustilanteesta ja mahdollisia vaaroja on olemassa. Käydään niitä tässä myöhemmin läpi. Alkusammutustiedustelulla tulee huomioida työturvallisuus ja käyttää asianmukaisia suojavarusteita. Pitää muistaa, että ihan tämmöinen alkusammutus ja alkusammutustiedustelu, ne on niin kaksi eri asiaa. Silloin kun alkusammutetaan, niin siinä voi olla, että ei tarvita mitään suojavarusteita ja sitä voi tehdä siviilikin, ei pelastustoimen henkilöstö.
Mutta sitten kun puhutaan alkusammutustiedustelusta, niin se on jo raskaampaa toimintaa ja siinä on suojavarusteet mukana ja käytetään paneemahengityslaitteita ja paloasua. Eli siinä mielessä ne on, niin kuin, vaikka samoja välineitä käytetään niissä, niin ero on iso siinä toiminnassa. No sitten on tämmöinen kysymys, monta kertaa tulee esille ja myös käytännössä. Onko savusukellusta vai alkusammutustiedustelua? Ja tämä on tärkeä asia sikäli, että kun me liikutaan tässä rajapinnassa täällä, näiden kahden asian tilanteen rajapinnassa, niin täällä on tämmöistä harmaata aluetta ja siinä on tämmöisen vaaran paikka sitten, että ollaankin sellaisessa tilanteessa käsisammuttimen kanssa, mikä on itse asiassa jo määrittelee sen savusukeltamisen. Ja jos me katsotaan täältä tätä määritelmää täältä näin, niin me ollaan täällä savusukeltamassa, niin meillä on tämmöiset määritelmät täällä näin. Tiheä savupatja, nollaraja, näkyväisyyttä ei ole. Sitten kun me ollaan täällä alkusammutustiedustelutilantteessa, niin vähän savua, voidaan liikkua seisaltaan, näkyväisyys hyvä. Mitä meillä on mukana täällä savusukellustilanteessa? Paineellinen työnjohto aina. Tällä hetkellä meillä ei ole oikeastaan muuta, eikä olekaan tällä hetkellä tiedossa, mikä jokin muu sammutusväline meillä olisi silloin, kun me tehdään savusukellusta, eli sisäsammutustekniikalla sammutetaan rakennuspaloa. No mitäs meillä täällä sitten on? Meillä on pelkästään käsisammutin täällä näin. Eli nämä kannattaa niin selvittää itselle, että mikä on savusukellusta ja mikä on alkusammutustiedustelu. No, ohjeesta taas määritelmiä ja varoituksen sanoja. Eli tässä alkusammutustiedustelussa tämä työturvallisuus on oikeastaan, niin voisin sanoa, että se on niin tärkeimpiä asioita tässä näin. Ja sen takia täällä korostetaan hyvin paljon tässä mun luennossa ja sitten täällä myös tässä ohjeessa, tässä SM-ohjeessa, niin kerrotaan, että se alkusammutustiedustelu on ok ja sitä kannattaa tehdä. Artsi perustelee hyvin tuossa viimeisessä setissä tuolla, että ja hyviä esimerkkejä, missä se alkusammutustiedustelu on toiminut ja se on kannatettava juttu. Mutta tämä työturvallisuus on tosi tärkeä ja sen kun me aloitettiin tämä projekti ja huomattiin, kuinka esimerkiksi jauhesammutin, kuinka älyttömän tehokas sammute se on ja sitten se toimii ja tehosi, niin sitten rupesi huolestuttamaan vaan sitten, että kun porukat innostuu sitä käyttämään ja menevät sellaisiin tilanteisiin, missä sitten se tilanne menee vähän liian pitkälle sitten ja kentältä on tullut palautetta, kyllä täytyy sanoa näin, että kun tätä asiaa on nyt sitten jalkautettu, niin siellä on sitten menty tämmöisiin tilanteisiin, jotka on arveluttavia. Tyypillisiä esimerkkejä on tämmöisiä esimerkiksi kerrostalon saunapalot. Kaikki ymmärtää kerrostalon kellarissa oleva saunapalo, se ei ole mikään helppo kohde. Käsisammuttimilla sinne mennään, on vaaran paikka. Näissä on tapahtunut onnistumisia, mutta esimiehiä kyllä ja palomestareita saattaa huolettaa tämä homma, eikä syyttä. Eli alkusammutustiedustelussa turhaa riskiä ei kannata ottaa. Ja mä otan täältä osoittimen. Eli turhaa riskiä ei kannata ottaa siinä, että jos tulee epävarmuus siitä tilanteesta, niin silloin ei pidä mennä sinne. Vaatii kokemusta, että pystyy lukemaan sitä paloa. Ja tämä on vaara, että se tilanteen aikana se eskaloituu se tilanne siellä sitten ja sammutetta ei ole paljon. Se on hyvin rajallinen toi käsisammuttimen sammutemäärä siinä. No sitten tämä viimeinen juttu, niin tämä ehkä on se tärkein ja vaatii sitä rohkeutta enempi. Eli sammutusyrityksestä tulee myös pystyä luopumaan, jos tilanne näyttää siltä. Eli kun sinne on mennyt sitä alkusammutustiedustelua tekemään ja se alkutilanne näyttää siltä, että okei, jos tulee vähäkään epävarmuutta, epäilystä, niin sitten täytyy olla rohkeus
niin kuin luopua tuosta, ettei tapahdu siellä sitten pahoja juttuja. No sitten mennään perusselvitys alkusammutustiedustelulla niin tähän toimintamalliin. Ja tämä toimintamalli otettiin siellä ensimmäisissä näissä projekteissa niin käyttöön ja kokeiltiin tuolla Keski-Uudenmaan pelastuslaitoksella, kellotettiin ja katsottiin siellä kauppakeskuksessa ja tornitaloissa ja erilaisissa kohteissa, että mitenkä tämmöinen homma niin toimii. Ja Artsi kertoo sitä enempikin tuolla, mutta sen pohjalta sitten näiden toimintamallien pohjalta sitten tehtiin tämmöinen julkaisu, ensitoimenpiteisiin kuuluvat selvitykset sammutustehtävissä. Täällä on tämä perusselvitys alkusammutustiedustelulla ja tässä on tästä julkaisusta nyt otettu tämmöinen yksi kohta, mikä näette tässä nyt näin, niin tässä on nimenomaan tämä alkusammutustiedustelu sitten ja 2018 vuodesta asti tämä on niin tutkinto-opetuksessa meillä on ollut käytössä tämä perusselvitys alkusammutustiedustelulla. No mitä se sitten, mikä muutos siinä on tähän meidän perusselvitykseen sitten 1+3, jos me ajatellaan tätä, niin ei täällä oikeastaan ole isoja muutoksia. Oikeastaan tämä kakkonen on täällä, se on täällä kakkosen tehtäviä täällä oikeastaan ja nimenomaan ne, jotka on muuttunut eniten sitten. Eli ajatusmallihan tässä on tässä perusselvitys alkusammutustiedustelussa se, että me koko ajan tehdään sitä perusselvitystä siinä taustalla ja tehdään myös sitä alkusammutustiedustelua, koska meillä on epävarmuus siitä, että tehoako se alkusammutustiedustelu ollenkaan ja onko se tarpeellista ja pitäisikö me mennä suoraan tehdä letkuselvitys ja sammuttaa se, niin me tehdään sitä selvitystä siinä taustalla, niin sen takia tässä on vaan tämä kakkosen tehtävät niin kuin muutettu tässä pelastusopiston mallissa. Esimiehen tehtäville on tullut tietysti tämä alkusammuttaminen mukaan tänne näin, mutta hänellähän on muutenkin tämä tiedustelutehtävä. Sen takia ei ole ykköselle haluttu sälyttää tätä asiaa, koska ykkönen selvittää sitä työnjohtoa siinä, että pienillä muutoksilla perusselvitykseen, niin perusselvitys alkusammutustiedustelulla onnistuu. Ja joissakin paikoissa on tietysti toinen toimintamalli siinä. Keski-Uudenmaan pelastuslaitoksella on malli, jossa sitten se koko ryhmä suorittaa sitä alkusammutustiedustelua siinä alkuvaiheessa oikeastaan, eli se 1 ja 2 lähtee esimiehen mukaan. Ja konemies jää selvittää sitten vaikka nousujohdolle pääjohtoon ja seuraava ryhmä sitten jatkaa siitä. Ja tämä perusselvitys alkusammutustiedustelullahan ei ole tämmöinen itse tarkoitus, että pitää muistaa se, että jos tilanne on se, että siellä mennään kohteeseen ja nähdään heti, että se on tehtävä sitten sisäsammutustekniikalla se homma ja siihen alkusammutustiedusteluun ei auta, niin sitten vaan ruvetaan tekemään sitä ja unohdetaan sitten tämä alkusammutustiedustelu kokonaan. Että se ei ole semmoinen, että se on semmoinen vaihtoehto, joka on, niin kuin, olisi aina käytössä, vaan pitää käyttää siinä sitä järkeä. Ja tarvittaessa sitten lopetetaan se alkusammutustiedustelu. Puotetaan ne punaiset käsisammuttimet pois kädestä ja lähdetään tekemään sitä perusselvitystä sitten, jos se tilanne näyttää siltä. Sitten katsotaan vähän tämmöistä tilannetta näin, herätellään vähän tätä asiaa tässä ja mennään sitten eteenpäin. Niin tässä on 2 tämmöistä tilannetta. Nämä on meidän talonpolttoharjoituksista, missä sitten on tehty näitä meidän testejä ja sammutuksia, niin otettu tämmöistä kuvaa täällä näin. Niin tässä voi sitten niin pohtia, että voiko näissä tilanteessa 1 ja tilanteessa 2 niin käyttää alkusammutustiedustelua. Jos voi käyttää, niin miten ja mitä sammutinta. Jos me ajatellaan tätä ykköstilannetta, niin täällä on paikallinen palo täällä näin. Siellä yöpöydällä palaa tuolla jotakin noin. Tässä ihan hyvin voi tehdä alkusammutustiedustelua. Tietysti riippuu tilanteesta, että miten se on saavutettavissa tuo kohde, missä se on, mutta jos me päästään helposti siihen ja tällä savua on paljon, niin toi on, ja mikä siihen oikea valinta on, niin nestesammutin, eli vesipohjainen vaahtosammutin on hyvä ratkaisu tuossa. Toki jauhesammutinta voi käyttää, mutta jauhe ottaa ja vie näkyväisyyden. Eli se olisi silleen hyvä siisti ratkaisu.
Sitten kun me mietitään tätä tilannetta, mikä tässä on ulkopäin, näkyy jo palokaasuja mustia siellä ja vähän kajastusta. Ja nyt jos me katsotaan vielä, mä en tiedä kuinka hyvin teillä näkyy tietokoneella, mutta mun ruudussa näkyy täällä, kuinka täällä palaa palokaasut täällä ylhäällä. Eli täällä on tapahtunut jo laihojen palokaasujen leimahdus, eli täällä katossa lämpötila ja palokaasujen pitoisuus on sellainen, että ne on saavuttanut alemman syttymisrajan ja ne on syttynyt palaan. Tänne ei ole mitään asiaa mennä tekemään alkusammutustiedustelu tämmöiseen tilaan näin. Se alkusammutustiedustelu ja se sammuttaminen täytyy muilla menetelmillä tehdä ulkopäin, poraamalla ikkunan pieleen reikä ja laittamassa jauhetta siitä, tai sitten jos kohde näkyy noin hyvin tuosta ovelta esimerkiksi, sitä voi harkita laittaa sitä jauhetta sitä ovelta, mutta tuonne sisälle ei voi. Ja me voidaan sitä perustella lisää, kun mennään tässä eteenpäin tätä esitystä. No sitten mennään ihan tämmöiseen sammutustekniikkaan, että miten näitä käsisammuttimia, lähinnä nyt jauhesammutinta ja sitten vesipohjaista sammutinta käytettäisiin sitten tässä alkusammutustiedustelussa ja rakennuspalon sammuttamisessa. No jauhettahan pitää levittää nopein liikkeen, jotta se jauhepilvi saadaan niin leviämään. Ja se jauhepilvihän ja se jauhe, joka hajoaa siinä lämmön vaikutuksesta, niin sehän sitä nimenomaan jäähdyttää sitä. Ja jos se palo on rakenteiden sisällä, sanotaan vaikka kodinkoneen, joku kylmälaite, joka kompressori palaa ja se on siellä keittiön kaapiston sisällä, niin me ei päästä hyvin käsiksi sinne, niin silloin sitä jauhetta on hyvä laittaa sinne maltillisesti annostellen sinne niin, että se kulkeutuu sinne palavaan kohteeseen. No, jos palava sammutetaan sieltä palavan tilan ulkopuolelta, niin silloin jauheilla on paras sammutusvaikutus siellä ja se pitäisi panna sille, että se kulkeutuu sinne, mutta tässä pitää huomioida tämmöinen asia, että pistoliekki on mahdollista, jos me ollaan siinä, katsotaan tuosta myöhemmin tuommoinen kuva niin tämä pistolikin mahdollisuus pitää huomioida siinä käsisammuttimella, jos ollaan sellaisissa tilanteissa. Vesipohjaisia sammutinta, silloin kun päästään suoraan käsiksi niin siihen palavaan kohteen, niin silloin se on hyvä. Katsotaan tuosta video. Joel voi sieltä aina sanoa sitten, että toimiiko tämä minun video. Hyvin näkyy. Joo. Katsotaan täällä, tämä on sisäpalosimulaattorista otettu ja jauheilla sammutetaan ja niin kuin näette, niin siellä lämpötila oli äsken tuolla 400 astetta ja se laskeutuu tuonne aika alas, kun me jauhetta käytetään. Niin tässä kun tätä jauhetta tämmöisessä rajatustilassa käytetään, me pyritään se jauhepilvi laittamaan tuonne kuumaan savuun ja liekkiin tuonne ylös. Muutenhan me niin kuin avotilassa, kun me käytetään jauhesammutinta, niin silloinhan me pyritään laittamaan se sinne liekin juureen. Tämä on niin kuin sillä lailla pikkusen eri tavalla tässä rajatussa tilassa, että jauhetta vähän käytetään samalla tavalla kuin käyttäisitte pienpisarasammutustekniikassa suihkuputke, että pyritään vaikuttaa niihin palokaasuihin, koska niissä palokaasuissa, kun tuo jauhe viipyilee ja se hajoaa sieltä lämmön vaikutuksesta, niin se sitoo sitä lämpöä erittäin voimakkaasti ja sitten siellä on inhibitiivinen vaikutus myös sitten siihen liekkipaloon. Eli silloin on tämä ero niin oikeastaan tuommoisessa niin avopalossa, kun me käytetään, ja monella ei tietenkään ole tämmöistä kokemusta tämmöistä rajatusta tilassa, mutta sitä kannattaa reenata. Sisäpallosimulaattori on hyvä paikka, missä siellä sitten voi reenata. Tässä näette, miten se lämpötila laskee, ja se vettähän tässä ei käytetty ollenkaan, se sitoo, tuo jauhe sitoo noin tehokkaasti lämpöä, kun te katsotte 150 astetta enää tuossa. Näkyväisyys on tosi huono. Maskiin tarttuu kiinni tuo jauhe ja kun sitä maskia sitten yrittää kädellä pyyhkiä sitten hanskalla pyyhkiä, niin se vaan rahisee siinä. Ja tässä tämä jauheen sammutusvaikutus nimenomaan tässä liekkipalossa on tämä jäähdytys ja inhibitio, että sillähän on sitten jauheella myös muitakin sammutusvaikutuksia sitten, muun muassa pintavaikutus sitten ja Karoliina kertoo siitä sitten tarkemmin. Sitten katsotaan tuosta toi video, niin katsotaan mikä ero on tämmöisellä
vesipohjaisella eli vaahtosammuttimella ja sitten jauhesammuttimella. Tuommoinen hyvä jauhesammutin, missä on pitkä kantama. Karoliina tästä kertoo vielä tarkemmin näistä asioista, mutta tässä näette tämmöisen hyvän valokuntakäyttöön, hyvän vaahtosammuttin. Siinä meni pimeäksi aika nätisti keittiössä. Palo sama juttu jauheella. Menee vähintään yhtä tehokkaasti menee pimeäksi, mutta tässä nyt näette tämän eron tässä näin, että miltä se niin näyttää sitten, että perheenäiti tuolla, jos laittaa jauhetta tuohon malliin siinä omassa kotona, niin se eksyy tuonne keittiöön. Mutta me kun käytämme sitten alkusammutustiedustelussa, niin siellä sitten ammattilaisilla olisi niin syytä osata valita se oikea sammutin siinä, että kun tehdään se työ hyvin ja tehokkaasti, niin ei sotata sitä paikkaa sitten, vaan tuossa olisi hyvä paikka ollut käyttää pelkästään sitä vaahtosammutinta eikä jauhitta sitten, niin kuin tuossa esimerkiksi. No sitten, että kumpaako kannattaa sitten käyttää sitten, kun teillä on ne 2 sammutinta mukana sitten siinä alkusammutustiedustelussa, niin jos siihen ei päästä käsiksi siihen pintoihin ja on täyden palamisen vaiheessa niin sanotusti se kohde siinä, se tila, niin silloin käytetään jauhetta. Siinä ei oikeastaan kannata käyttää vaahtosammutinta, koska se vaahto tuhoutuu siinä lämmönvaikutuksesta. Se ei mene sinne kohteeseen, minne se pitäisi mennä, eli palaville pinnoille. Ja toisaalta se vesimäärä on niin pieni siinä käsisammuttimessa, että se ei jäähdytä sitä paloa niin paljon. Ja sitten jos päästään palaviin pintoihin käsiksi, niin sitten käytetään vesipohjaisia sammuttimia. Ne on siinä siisti juttu siinä ja ne ei sottaa sitten, eikä aiheuta sitä jälkivahinkoa. Sitten muutama esimerkki tässä näin. Jos nyt puhutaan sitä alkusammutustiedustelusta ja mennään tuonne sisätilaan sitten ja todetaan, että se voidaan tehdä turvallisesti ja muistakaa tämä SM-ohje. Ne ensimmäiset diat, mitä mä näytin, on sieltä ohjeesta, niin voi edetä vain, jos se on turvallista. Okei, on todettu, että se on turvallista ja voidaan mennä sitten, niin mitä siellä sitten kannattaa käyttää, niin ensisijaisesti, jos se kohde on niin näkyvissä ja päästään hyvin käsiksi, niin sitä vesipohjaista sammutinta kyllä kannattaa sillä lähteä sillä sammuttaa. Jos se on hankalasti saavutettavissa se palokohde siellä, vaikka se kodinkone, mikä oli siellä integroitu sinne kaapistoon, niin sitten kannattaa käyttää jääsammutinta. Tässä voin katsoa video pyykikonepalo. Eli tässä on tämmöinen paikallinen palo, jos me katsotaan tässä näin, ja tilanne on, pelastajat, jotka tulevat kohteeseen, ovat lukeneet tilanteen niin, että voidaan turvallisesti tehdä tätä alkusammutustiedustelua. He ovat tämmöisen päätöksen tehneet. Ja millä sitä sammutetaan, niin jos halutaan tehdä niin tälleen ammatillisesti, niin siinä käytetään sitten tämmöistä vaahtosammutinta, eli vesipohjaan sammutinta. Ja nyt jos me käytettäisiin jauhetta, niin näkyväisyys menisi huonoksi ja sitten tietysti mahdollisesti aiheuttaisi muita vahinkoja tässä näin. Mutta se jauhesammutin on todella hyvä ja sitä kannattaa käyttää, että silloin kun sen paikka on. Vaikka tässä nyt vähän mainostetaan tätä vaahtosammutinta. No sitten mennään tämmöiseen tilanteeseen, että rajoitetaan sitä paloa ja ei mennä sinne tilaan sisälle sitten. Ja tässä voidaan käyttää, niin jos se kohde on tuolla näkyvissä, niin tietysti tässä voisi miettiä tässä kuvassa, mikä täällä, että miksi ne kaverit ei mene tuonne sisälle nyt sitten täällä näin. Mutta he on lukenut sen, että tuosta ovelta sammuttavat, niin jos sinne kohteeseen palavaan
palaviin pintoihin saadaan sitä sammutetta nätisti laitettua, että se menee oikeasti. Silloin kannattaa käyttää semmoista vaahtosammutinta, mutta siinä pitää olla sellainen sammutin, jolla se kantama sinne niin riittää. No tässä tilanteessa sitten näkyy vähän huonosti, mutta täällä niin näkyy tuon jauheen takana näkyy tuommoista palavaa kaasua jo siellä, niin tähän ei kannata oikeastaan uhrata vaahtosammutinta, vaan jauhesammutin on ainut, joka tuohon liekkiin niin tehoaa tuossa noin, niin sillä kannattaisi tuo homma lähteä viemään eteenpäin. No mitä sitten, jos me ei päästä sinne eikä haluta mennä sinne sisälle sitten, että se tilanne on sitten semmoinen, että laitetaan sitä sammutetta sitten sieltä ulkopuolelta joko ovelta, ikkunasta, ikkunan karmista, niin tuossa mä haluaisin tässä näyttää vielä tämän, mulla jäi näyttämättä yksi tärkeä asia tässä, mikä mun piti näyttää, mä palaan vielä takaisin tähän näin, mä otan kynän esille. Niin tässä pitää muistaa se, että jos täällä on ihan kunnolla mustia palokaasuja täällä näin, ja nyt me laitetaan jauhe täältä sisään tuolta noin, niin tässä on vaara se, että kun me ollaan tässä ovella näin, että täältä kun nämä palokaasut purkautuu tänne näin, rikkaat palokaasut, ja se saavuttaa sitten syttymisväliin, niin tämähän on sama kuin pistoliekki, mikä tulee täältä. Ja se on mahdollista saada aikaiseksi, jos täällä on, mun pitäisi toinen kuva laittaa myöskin tähän, missä on niin kunnolla palaa täällä ja on rikkaita palokaasuja täällä, siis liian rikkaita palokaasuja. Ja kun me laitetaan jauhe tuolta alareunasta varsinkin sinne, niin se aiheuttaa sinne virtauksen tonne ja siinä on mahdollisuus saada sitten silmille pistoliekkiä. Jos nämä kaverit on tässä, niin niillähän ei ole mitään muuta suojaa tässä. Se jäi mulle sanomatta tästä näin, että toi kannattaa niin tuommoinen tilanne muistaa. Tässähän sitä vaaraa ei ole, mutta jos se tilanne on toisen näköinen. Niin, jos se tilanne on semmoinen, että siellä ollaan niin täyden palamisen vaiheessa siinä tilassa, siinä huonetilassa, minne sitten halutaan se rajoittava alkusammutustiedustelu tehdä, niin esimerkiksi tässä näin, niin tässä tapauksessa se pistetään nimenomaan tuolta alareunasta tuonne. Tässähän sitä pistoliikin mahdollisuutta ei ole niin olemassa. Se on se ikkuna auki ja siellä sitten jo lieskat tulee ulos. Ikkuna on niin mennyt rikki. Tämä kuvastaa sellaista tilannetta, että on kyllä simulaattoriolosuhteessa tämä. Se laittaa ja se leviää. Ja jos me laitettaisiin tuohon, mä otan pikkusen taaksepäin tätä vielä. Jos me laitettaisiin tämä, me on kokeiltu tätä, jos me laitettaisiin tähän laitettaisiin toi jauhe nyt näin tähän liekkiin, niin kyllä se tämän liekin tästä ulkona sammuttaisi, mutta se sammutusvaikutus olisi vain paikallinen tässä ikkunan ulkopuolella ja se ei olisi tehokas ollenkaan. Me ollaan yritetty tämmöistä ja nähty, että se on, siinä vain uhrataan se sammutin, mutta sisällä ei tapahdu minkäännäköistä sammuttia. Se pitää laittaa suojavarusteista kerran. Sama kuva sisäpuolelta kuvataan. Jauhe on erittäin tehokas. Nyt se jauhe niin jää tuonne sisälle aika hyvin. Toki se tuulettuu sieltä aika tehokkaasti myös. Lämpökameralla näkyväisyys häviää kokonaan tuossa. Se on todettu monen kertaan. No sitten on nämä aerosolisammuttimet, eli mitä me käytetään sitten pelastustoimissa, on heittosammuttimet. Karoliina kertoo niistä tarkemmin sitten, että miten se sammutin toimii. Mä näytän tässä muutaman tilanteen, missä se toimii ja missä se ei toimi, koska hyvin tärkeää on tietää näistä sammutteista ja sammutustekniikoista, että missä ne toimii ja missä ei. Koska monta kertaa niitä kokeillaan väärässä paikassa ja sitten todetaan, että ei toiminut ja sitten me yleistetään se, että ei toimi. Tässä on yksi harjoitus. Ja nyt se sammutin laitetaan, se heittosammutin laitetaan ihan tuohon oven suuhun tuohon kynnykkeelle.
Ja nyt jos me katsotaan, niin aerosoli purkautuu sieltä paremmin. Se oikeastaan pöllyää tästä valkoispölyä, niin tulee saman sitten puskeutuu tuon Kiekkimeren mukana vuotta, eli sammut ei jää tälle ollenkaan. Ja se näyttää jopa niin kiihdyttäistä paloa sitten ventiloista tilaa tässä näin. Eli sammutusvaikutus on nolla tällä sammutustekniikalla, mitä nämä kaverit tekee. Sineksi vaan ja semmoisesti vaan suosittelua mennään ja todetaan, että olipa huono sammute. No niin, eli tuossa katsotaan sitten toi heittosammutin sitten tuossa meidän paloteatterissa, niin siinä tehtiin tämmöinen testi. Se paloteatteri on aika iso tila, eli se on tuommoinen 42 neliöä, ja me käytettiin vain 2 kiloa tähän tätä, eli tosi pieni määrä tätä heittosammutinta. Eli 2 tämmöistä kilon granaattia sinne laitettiin. Mä näytän tätä videoa eteenpäin. Sinne pantiin ensimmäinen granaatti lähti siinä. Tuosta näytti lämpökameran kuvaa siinä, että miten se tehoaa. Sitten laitettiin toinen sitten mukaan sinne. Ja tässä sitten näette, niin hyvin toimi, vaikka tuohon tilaan nähden, niin vieläkin se pitoisuus on liian pieni tässä näin. Kun me ei silloin tiedetty, tässä on 2015 tämä testi, niin siinä oli pienellä määrällä, mitä tehtiin sitä. No sitten lopuksi halusin vielä sitten tähän, minulla oli tavoitteena sitten perustella vielä tätä alkusammutustiedustelua, niin ulkomaillahan on tehty tutkimuksia näistä, varsinkin Hollannissa sitten näistä erilaisista sammutustekniikoista ja niiden vaikutus sitten siellä sitten, että miten se auttaa niitä ihmisiä siellä sisällä selviytymään kenties sitten. Ja tässä alipäällistökurssin opiskelija, alipäällistökurssi 51 tekivät tämmöisen palovisikan mittauksen. Nehän tekevät siellä useita mittauksia, mutta tässä on eräs tämmöinen tapaus, mikä nostin täältä esille sitten tuossa on kaverit, jotka on tehnyt sitten tämän raportin, niin tässä on tämmöinen kuvitteellinen tilanne tehty meidän simulaattorista. Täällä on tämmöinen huoneisto, niin kuin asuinhuoneisto, jossa on sitten alkupalo ja sitten on huone, jossa palaa ja sitten on viereinen huone. Ja tällä viereisessä huoneessa niin täällä on laitettu häkä- ja haappimittarit, eli seurataan minkälaiset elinolosuhteet siellä sitten niin kuin näissä tiloissa sitten olisi. Ja täällä on 2 keissiä, on alkusammutus ja sitten sammutushyökkäys on 1 keissi ja toinen samanlainen identtinen keissi on muuten, mutta siinä puuttuu tuo alkusammutustiedustelu, eli pelkkä sammutushyökkäys. Ja täällä on minuuttimäärät, eli tässä ensimmäisessä tilanteessa on ajateltu, että kun se pelastuslaitos on siellä kohteessa, niin siitä hetkestä niin minuutin päästä esimies ja se 2 on saavuttanut sen kohteen ja tekevät siellä alkusammutustiedustelun. Tässä on käytetty 6 kilosta jauhesammutinta. Ja sen jälkeen sitten, kun perusselitys tehty sitten, niin 5 minuutin päästä siitä, kun tulee paikalle tultu, niin on tehty se sammutushyökkäys. Sitten tässä toisessa tilanteessa, niin täällä ei ole tehty tätä alkusammutustiedustelua, vaan tehty suoraan se perusselvitys ja sitten sisään. Niin tässä näkyy aikamoinen ero sitten, kun me katsotaan täällä olevia elinolosuhteita, niin tässä ensimmäisessä tapauksessa, missä käytettiin alkusammutustiedustelua, niin täällä häkäpitoisuudet on kohtuullisia. Mutta sitten kun me katsotaan tätä toista tilannetta, missä ei ole käytetty tätä alkusammutustiedustelua, niin täällä häkäpitoisuus on todella raju. Tämä mittarin asteikko loppui tuohon 9,5 tonniin ja se ei pystynyt enempää niin mittaamaan tätä. Eli häkäpitoisuus erittäin korkea tuo. Haappipitoisuus ensimmäisessä poltossa, missä käytettiin alkusammutustiedustelua, noin 17%, täällä haappipitoisuus 5%. Eli
tämmöisellä testillä, palovisikan mittauksella, joka ei ihan täytä virallisia tieteellisiä tutkimuksia, niin pystyttiin jo osoittamaan tämmöisessä simulaattoriolosuhteessa, että kyllä tällä alkusammutustiedustelulla ja tämmöisellä nopealla sammuttamisella on merkitystä. Samanlaisia tuloksia on niin tehty sitten muuallakin sitten. Esimerkiksi täällä Hollannissa nämä nelikenttämalli ja siinä olevat sammutustekniikat, mistä Pasi Paloluomakin sitten mainitsi tuossa omassa luennossaan. Tässä oli minun setti tällä kertaa ja kysymyksiä sitten sen jälkeen, kun Karoliina Artsi on vetänyt oman osuutensa ja toki sinne voi laittaa sinne chattiin niitä kysymyksiä jo ja kannattaakin laittaa. Joo, kiitos Ismo. Chatti on tullut tämmöinen, ehkä tämä vastata tähän väliin, koska se tuohon edelliseen diaan niin liittyy, että millä korkeudella ne anturit oli hiilidioksidia. Tämä on 60 senttiä lattian rajasta. Yes, eli konttauskorkeudella. Joo, se on 60 senttiä nämä mittarit on. Mä en muista, oliko sillä semmoinen nukke, minkä päällä ne oli, vai oliko ne asetettu just sen 60 senttiä korkeudella. Näitä on tehty, alipainostokurssi on tehnyt aika paljon näitä. Mä otin tämmöisen erittäin onnistuneen tämmöisen mittausraportin tässä esille, että meillä on tehty muitakin, että ne on laittanut niitä ihan nahkanuket on laitettu ja niiden viereen sitten on kuvattu aika tarkkaankin niitä, mutta nämä on 60, sen raportissa kävin lukemassa, että 60 senttiä oli se. Kyllä. Yes, hyvä. Joo. Kiitoksia hyvästä esityksestä, paljon asiaa ja mennään nyt sitten suoraan seuraavaan, eli Karoliina, ole hyvä. Kiitos. Jaetaan näyttö ja pistetään vielä noin. Noniin. Minä olen siis Karoliina Mörmän Tukesista ja minun hommiin kuuluu siellä muun muassa palovarottimien, häkävarottimien ja alkusammutusvälineiden valvonta. Ja käsisammuttimet luokitellaan tänne alkusammutuskategoriaan ja sinne kuuluu sitten muun muassa myös sammutuspeitteet ja kaikennäköiset niin sanotut luokittelemattomat alkusammutusvälineet eli jotkut spray-sammuttimet ja mitä kaikkea nyt ihmiset keksiikään tuoda maahan tai haluta tuoda maahan. Olen opiston näissä hankkeissa ollut monessa niin kuin mukana ja nimenomaan tässä alkusammutusväline kannalta katsottuna. Ja vanhoja palovarottimia on testailtu joskus tuolla paloteatterissa. Nyt tarkoitus olisi, että tämän esityksen jälkeen kuulijat tietäisi enemmän käsisammuttimien teholuokista, se, että miten ne määritellään ja mitä niiden lukujen ja kirjaimien takana on, että ne ei ole pelkkää sellaista sanahelinää niin sanotusti, että ymmärtäisi, että niillä ihan oikeasti on merkitystä niillä teholuokkaluvuilla. Sitten pitäisi vähän tietää, että mihin se eri sammutin tyyppien sammutusvaikutus perustuu ja käydään läpi nämä yleisimmin käytössä olevat eli jauhe ja vesi ja sitten myös tuo hiilidioksidi. Akkupalosammuttimestakin puhutaan, se ei sinänsä ole erillinen sammutin tyyppi, mutta se on nyt varmaan monelle mielenkiintoinen kapistus, että mitä ne oikein on ja miten ne oikeasti toimii. Ja sitten tästä aerosolisammutteesta ja heittosammuttimesta puhutaan hieman. Se on vähän irrallinen aihe, se ei sinänsä ole käsisammutin, mutta puhun siitäkin pari kalvon verran. Mutta ensi alkuun tämmöinen tylsähkö markkinavalvontakalvo, eli mitä me Tukesissa käsisammuttimien osalta tehdään. Minä teen tuotevalvontaa, eli valvon käsisammuttimia standardin perusteella ja monet ammattipelastajien käyttämät laitteet ja tuotteet, niille ei välttämättä ole täsmällisiä vaatimuksia, niitä tulee työsuojelun puolelta ehkä vaatimuksia, mutta käsisammutin poikkeaa siitä, eli sille on pakollinen standardi, jota sen pitää noudattaa. Lisäksi valvotaan sitten sammuttimia painelaitteina eri ryhmässä, tehdään sitä hommaa. Sitten minun työpari valvoo sammuttimia tarkastusta ja huoltoa tekeviä liikkeitä, ja sehän koskee tämä pakollinen tarkastushuoltovelvoite ainoastaan viranomaisen määräyksestä tai säädösten vaatimuksesta hankittuja sammuttimia. Pelastuslaitosten sammuttimethan ei sinänsä ole säädöksen perusteella hankittuja, mutta ilman muuta ne pitää myös pitää kunnossa. Sehän on siellä niin kuin vielä todennäköisempää, että niitä joutuu käyttämään, eli tarkastus ja huolto kannattaa tehdä ajalla. Ja tuossa nyt on meillä karkea työjako, eli minun Jani hoitaa liikeasioita ja minä tosiaan nämä tuoteasiat. Sitten teholuokista. Standardi määrittelee
4 teholuokkaa. Eli A tarkoittaa kiinteiden materiaalien paloa, käytännössä puupaloa. Mä käyn nämä kaikki läpi vähän tarkemmin tuossa myöhemmin. B on neste- ja öljypalot. C on kaasumaiset palot ja sitten F oli elintarvikerasva tai öljypalot. Metallipalo D-luokka ei kuulu tähän standardiin, se on vähän irrallinen ominaisuus. Tuossa kuvassa se on itse asiassa VTT:ltä aikanaan otettu kuva. Sammuttimien valmistusta oli joskus viime vuosituhannen puolella vielä Suomessa, nykyään sitä ei ole. Ja silloin kun sitä valmistusta vielä oli Suomessa, niin VTT tosiaan teki näitä standarditestiä, mutta kun valmistus on siirtynyt kokonaan ulkomaille, niin ei enää testejä tehdä Suomessa. Eli käytännössä kaikki testaukset tehdään ulkomailla. Tuossa testataan tätä B, eli neste- ja öljypaloa. A-teholuokka määritellään siten, että kasataan tämmöinen standardin täsmälleen tietyn kokoisista palikoista kasattu kasa. On tarkkaan määritelty millin tarkkuudella, minkä kokoisia nämä palikat on, samaten mitä puulajia ne on, mikä niiden kosteusprosentti on ja näin poispäin. Ja periaatteessa testituli on aina saman kokoinen, kun katsotaan täältä päädystä, eli se on noin 0,5 metriä kertaa 0,5 metriä. Sitten kun lähdetään venyttämään sitä pituussuunnassa, niin sitä myötä myös se teholuokkaluku kasvaa. Ja täällä on tällaisia puukalikkariveja, niin itse asiassa se pituussuunnassa olevien rivien määrä on sama kuin se teholuokkaluku. Eli jos näitä rivejä on 5, niin se on se pienin, eli 5A. Samalla se itse asiassa tarkoittaa myös tätä pituutta desimetreissä, eli pienimmillään se 5A on siis 0,5 metriä kertaa 0,5 metriä kertaa 0,5 metriä suunnilleen. Ja pisin taas sitten 55 on 5,5 metriä pitkä tämmöinen kasa. Siinä on siis iso ero kyllä 5 ja 55 välillä. Tässä on kuva, katsotaan kohta se videopätkä. Tässä on tämä 55A, eli suurin, mikä on mahdollinen puutapuli on. Testi etenee niin, että täällä alla on altaita, joissa on vesiheptaaniseosta. Ne sytytetään ja sitten niiden annetaan palaa täällä alla tietty minuuttimäärä, jonka jälkeen ne otetaan pois. Sen jälkeen palon annetaan kehittyä vapaasti tietty minuuttimäärä ja sen jälkeen sammutus aloitetaan. Testin tekijällä on iso vaikutus siihen, että miten se testi onnistuu. Eli siinä mielessä tämä eroaa aika paljon tämmöisistä monesta muusta tuotetestauksesta, joissa testit tehdään tavallaan aika mekaanisesti, mutta tässä sen sammuttamisen tekee ihminen. Ja mitä parempi sammuttaja, niin sen todennäköisemmin saadaan hyvät testitulokset. Nyt hypätään tuohon videoon. Katsotaan pieni pätkä sitä ennen kuin pistän tämän pyörimään, niin tämä on siis vesipohjaisen eli vaahtosammuttimen testi. Sammuttaja työskentelee aika lähellä koska siinä on nimenomaan ajatus saada sitä vaahtoa hyvin tehokkaasti levitettyä kaikille palaville pinnoille. Katsotaan pieni pätkä sitä. Hän tavallaan niin kuin maalaa ne pinnat sammutteella. Sammuttaja saa vapaasti liikkua siinä niin kuin itse kokee parhaaksi ja välillä vaikka katkaista sen sammutesuihkun ja siirtyä sinne toiselle puolelle. Sitten kun sammutin on tyhjä, niin alkaa taas kello tikittää ja tietty minuuttimäärä pitää olla niin, että se ei syty uudestaan, jotta saadaan hyväksytty testitulos. Se oli A. B-teho-luokka, eli tämä palavan nesteen palo on huomattavasti selkeämpi hahmottaa, mistä siinä on kysymys, eli teholuokkaluku on sama kuin sen testissä poltettava nestetilavuus litroissa, ja se neste sisältää 1/3 vettä ja sitten 2/3 heptaania. Tuossa kuvassa näkyy näitä erilaisia altaita, eli riippuen siitä, että mikä sitten on se litramäärä, niin altaan koko myös kasvaa. Tämä B-teholuokka voidaan tehdä ulkona, koska tämän kokoisen roihun vieminen sisätiloihin on hieman haastavaa. Joskus on kysytty, että miksi ei käsisammuttimille anneta suurempia teholuokkia, koska
esimerkiksi 12, jos 6 kilon jauheilla päästään näihin suurimpiin teholuokkiin, niin laskennallisestihan 12 kiloa laadukasta jauhetta sitten pääsisi 2 kertaa niihin lukuihin, mutta se lämpösäteily alkaa olla niin iso, että siihen ei välttämättä pysty enää tarpeeksi lähelle menemään. Ja kun kyse on kuitenkin alkusammutusvälineistä, eikä sitä sammutusta sitten maallikko välttämättä, tai ei tietenkään tee sammutusvarusteissa, niin ei ole niin kuin järkeä tehdä alkusammutusvälineiden niin isoille paloille. Tässä on vielä Preston kuva, missä hahmottaa vähän, että tässä on tämä 5A, eli puutapulipalo, pienin on se näin pieni, ja sitten tässä on nämä, mitkä on mahdollisia, ne teholuokkaluvut, ja sitten suurin on 55A, eli todellakin eroa on siinä, että mikä luku siinä kirjaimen edessä on. Nyt nämä muut teholuokat vähän lyhyemmin käyn läpi, eli F-teholuokka on yhtä kuin siis tämä ruokaöljypalo, ja se tarkoittaa sen sammutustestistä poltettavan öljyn määrää litroina. F-teholuokkaa ei voida lainkaan myöntää jauhe- tai hiilidioksidisammuttimille. Standardi toteaa, että on vaarallista sammuttaa rasvapaloja jauheella tai hiilarilla. No, se koskee nyt nimenomaan maallikkosammuttamista ainakin, eli Artsikin on puhunut, että kyllä pieni määrä rasvaa hiilarilla sammuu. Pieni määrä varmaan sammuu jo, mutta sitten kun on vähänkin enemmän, niin välttämättä se ei jäähdytä riittävästi, eli se palo saattaa jatkuu. Sitten siinä on myös se, että kun kovalla paineella, jos voidaan liian läheltä sammuttamaan, niin se roiskii sitten ympäriinsä. Sama toki koskee vesipohjaisella rasvan sammuttamista, eli se pitäisi aloittaa tarpeeksi kaukaa, muuten ei saa muuta kuin palavan rasvan lentämään ympäriinsä. C-luokasta mainitsinkin, eli se on kaasupalo, voidaan myöntää ainoastaan jauhesammuttimille, ja siinä ei ole mitään erillistä testiä, eli käytännössä kaikki jauhevalmistajat sen kyllä ilmoittaa. Ja D on sitten metallipalo, se on tämmöinen ulkopuolinen teholuokka, ei kuulu tuonne standardiin. Sitten vähän erityyppisten sammuttimien sammutusvaikutuksesta. Niin kuin Ippe tuossa sanoi, niin jauheen sammutusvaikutus perustuu siihen liekkivaikutukseen ja jonkun verran myös pintavaikutukseen. Eli liekissä on tämä inhibitio, eli kun ne jauhe hajoaa siellä kuumuudessa, niin ne katkaisee sitten ne osaset siellä, mitä syntyy, niin se liekkipalon kemiallisen reaktion. Samalla sitten tässä jäähtyy, eli jauheen hajoamiseen kuluu lämpöä. Jauheella on pieni pintavaikutus, eli se hajonnut jauhe sit muodostaa palavan aineen pinnalle kalvon, mutta tämä ei esimerkiksi vaahtosammuttimiin verrattuna niin ei ole ihan yhtä vahva. Pääasiallisesti siis tämä liekkivaikutus. Ja tyypillisesti A- ja jauhesammuttimille saadaan varsin hyvä A- ja B-luokan sammutuskyky, eli ei ole mikään Amerikan temppu, jos 6 kilon jauheella on täydet teholuokat, mutta jauheissa on ihan selkeästikin laatueroja, eli on myös 6 kilon jauhetta, jolla ei päästä kuin sinne 34 A:han, esimerkiksi 183 B, joka on niin kuin selkeästi pienempi kuin sitten nämä täydet. Tämä esimerkkikuva ei sinänsä kuvasta jauhesammuttimen parasta käyttökohdetta, eli siinä on palaa vaatteita rekillä, mutta siinä on ehkä lähinnä tarkoitus demonstroida sitä, miten pienelläkin jauheen määrällä se leviää hyvinkin helposti ympäriinsä. Ja niin kuin Ippe sanoi, että palo sammuu, mutta näkyvyys menee ja jälkivahingot täytyy sitten aina huomioida. Koska jauhe on sellaista, että perusteellisenkin puhdistamisen jälkeen niin sähkölaitteet on todennäköisesti entisiä, eli ne sitä ajan kanssa ja kosteuden kanssa rupeaa ruostuttamaan. Sitten vesipohjaisesta sammuttimesta. Vesipohjainen sammutin on se virallinen termi näille, koska on sitten kyse vaahtosammuttimesta tai nestesammuttimesta, niin kaikki ne sisältää varmaan vähintään 95% vettä. Ja itsekin puhun iloisesti sekaisin, mutta virallisesti kutsutaan niitä vesipohjaiseksi sammuttimeksi. Vesi jäähdyttää hyvin tehokkaasti, eli jäähdytys on yksi sammutusvaikutuksista tai toinen niistä, ja toinen on sitten tukahdutus, eli muodostetaan tämmöinen eristävä pinta palavan aineen päälle. Riippuen sitten lisäaineista, mitä siellä käytetään, niin se voidaan saada kyllä hyvinkin tehokkaasti tukahduttavaa vaahtoa siihen päälle.
Nyt pitää ottaa sitten esille, koska on tulossa tämmöisiä kemikaalirajoituksia ja osittain on jo tullut, niin erotella nyt sitten vähän A- ja B-luokan vaahtoja. A-luokan vaahdot tarkoittaa sammutetta tai vettä, johon on lisätty sellaista lisäainetta, joka pääasiallisesti ainoastaan alentaa sen veden pintajännitystä. Eli silloin A-luokan vaahdon sammutusvaikutus on jäähdytys. B-luokan vaahdoissa on lisäainetta, joka sitten muodostaa sitä vaahtoa, joka johtaa siihen, että se jää esimerkiksi kellumaan palavan nesteen pinnalle tai sitten muodostaa eristävän kalvon. Eli silloin myös se tukahduttaa hyvin tehokkaasti jäähdytyksen lisäksi. Ja nyt kun puhuin niistä kemikaalirajoituksista, niin nimenomaan nämä B-luokan vaahdot sisältää PFAS-yhdisteitä, jotka todennäköisesti kyllä tullaan kieltämään jollain aikataululla jonkunnäköisen siirtymäajan puitteissa sitten. Tukesissa valvotaan kyllä kemikaaleja, mutta se on meillä eri yksikkö. Suomen ympäristökeskus on se elin, joka sitten tämän eurooppalaisen lainsäädännön meille Suomeen tuo. Useamman vuoden on jo valmisteltu näitä kieltoja, mutta paras tieto siitä, että missä mennään, niin löytyy sieltä Suomen ympäristökeskuksesta. Mutta jollain aikataululla ne on varmasti kyllä tulossa. Ja vaikuttaa siis käsisammuttimien vaahtoihin sekä ihan niin muihin, oikeastaan kaikkiin sammutusvaahtoihin. Sitten hiilidioksidisammutin. Hiilarissa paine on selkeästikin korkeampi kuin näissä muissa sammuttimissa. Ja tämä harmaa kauluksen väri on meidän oma kansallinen vaatimus, tulee noista kuljetuspuolen säädöksistä. Siitähän se hyvin kyllä erottaa sitä noista muista ja sitäksi tämä muoto on vähän tämmöinen pitkulaisempi. Mutta hiilarin pääasiallinen sammutusvaikutus on tukahdutus. Jonkun verran toki se myös jäähdyttää, kun se tulee sieltä niin kylmänä. Se, mikä täytyy huomioida, ja ilmeisesti joillain tämmöisiä kokemuksia onkin, saa just edellisen tai päivän esityksen jälkeen viestiä, että joku on kuvitellut vaan olevansa vähän luulotautinen, kun aina hiilarin käytön jälkeen tai joskus tuntee semmoisia inhottavia säväreitä käsissä, niin ne on ihan todellisia pieniä niin sanotusti sähköiskuja, jotka johtuu siitä, että kun se niin kylmänä purkautuu sieltä, niin siihen muodostuu pieniä jääkiteitä ja tulee niin kuin staattista sähköä. Ja siitä voi sille sammuttajalle tulla hyvinkin epämiellyttävä sähköiskun tunne. Se ei siis ole vaarallista sille käyttäjälle, mutta pientä kipinäähän siellä myös oikeasti voi tulla, eli hiilarin käyttöä pitäisi välttää tiloissa, joissa on syttymis- tai räjähdysvaarallisia kaasuseoksia. Sitten näistä akkupalon sammuttimista muutama asia. Näitä on varmaan 4-5 vuotta sitten rupesi tulemaan Suomen markkinoille ja ensin se oli aika villiä meininkiä. Myytiin ihan perusvaahtosammutinta 10-kertaisella hinnalla ja todettiin vaan, että sehän soveltuu myös akkupaloon. Mutta nyt kun standardipaloa näille ei ole, semmoinen on kyllä valmisteilla, mutta en tiedä milloin tuleeko koskaan valmista. Mutta kyllä me voidaan lainsäädännön puitteissa vähän antaa suitsia näillekin tuotteille, eli näiden sammutustehosta pitää antaa totuudenmukainen tieto. Ei voi sanoa, että se soveltuu ihan joka paikkaan, missä on litium-ioniakkuja. Eli näiden sammutusteho on hyvin rajallinen. Sähköpolkupyöräakku alkaa olla melkein jo liian iso tämmöiselle. Ja sitten sammuttimen mukana pitää toimittaa riittävät tiedot tämän akkupalon erityispiirteistä, eli sieltähän tulee niitä hyvinkin myrkyllisiä kaasuja, heitteitä ja sitten on tämä uudelleen syttymisen riski. Ja Tukesille pitää pyynnöstä toimittaa tieto siitä, että kuinka se on testattu, eli siellä pitää olla taustalla ihan oikeasti testit tehtynä litium-ioniakuilla. Tämmöisen käytön järkeä ja ammattipelastajilla niin sopii miettiä, koska näiden sammutusteho tosiaan on niin pieni, plus sit se, että kun te saavutte sinne paikalle, niin se akkupalo todennäköisesti on jo ohi ja siellä on sitten enää jäljellä muiden materiaalien sammuttaminen. Ja sitten jos on kyse sähköautosta, saatikka energiavarastosta, niin silloin tietenkin se jäähdytystarve on niin valtava, että ei näillä silloin tee oikein mitään. Minun mielestä tämmöiset on ihan ok tuotteita tai parempia kuin ei mitään täsmäkohteissa, joissa esimerkiksi työntekijät pystytään siihen akkupalon riskeihin perehdyttämään ja jossa on siis pieniä akkuja, ei mitään isoja.
Nyt tässä muutama asia, yleinen asia sammuttimiin liittyen, eli sammutteaineen vaihto. Se, mitä valmistaja on sinne sammuttimeen laittanut, se tieto löytyy etiketistä. Käsisammutin liikkeessä pitää käyttää etiketissä mainittua sammutetta. Toki omaan käyttöön sinne voi laittaa melkein mitä vaan, mutta sitten täytyy muistaa jotenkin esimerkiksi merkitä se, koska silloin ne teholuokat ei päde. Ja varsinkin vesipohjaisilla sammuttimilla se suutin saattaa olla tietynlaiselle seokselle optimoitu, eli se ei välttämättä sitten toimi ihan halutulla tavalla. Sitten se, että sisältääkö sammutin jauhetta vai vettä vai mitä, niin se tieto löytyy myös sieltä etiketistä hyvinkin pienellä, ja sinne kentälle kannattaakin laittaa jonkunnäköinen lisämerkintä. Tämä on niin kuin operatiiviseen käyttöön ihan ok, mutta tämmöisiä lisämerkintöjä ei voi vaatia sitten esimerkiksi kiinteistöissä oleviin sammuttimiin. Sammuttimien kantama ja suihku, sitä ei ole määritelty millään lailla, että minkä muotoinen se on ja kuinka pitkä se suihku on. Eli se vaihtelee ihan valmistajasta riippuen. Ja se kannattaa kokeilemalla ja kysymällä selvittää. Kannattaa ottaa ehkä sellainen mahdollisimman pitkä kantama, niin sitten sen sammuttamisenkin voi aloittaa kaukaa. Aerosolisammutteista, niin kuin Ippe sanoi, niin niiden sammutusvaikutus on tämä inhibitio, eli pääasiassa sinne liekkipaloon, ja sitten samalla myös jäähdyttää jonkun verran. Tässä on tämmöinen niin sanottu heittosammutin, näitä on useamman eri muotoisia olemassa. Toimintaperiaate on niin, että siellä sisällä on tätä sammutetta, kaaliumpohjaista sammutetta kiinteässä olomuodossa. Sitten löytyy joku tämmöinen terminen elementti, eli lämpöelementtikytkentä, se voi olla joko sähköinen tai sitten pieni räjähdepanos, jonka avulla täällä saadaan sitten upea kemiallinen reaktio aikaan, joka muuttaa tämän kiinteästä tämmöiseksi vähän niin kuin kaasumaiseksi tai aerosoliksi, eli pieniksi hiukkasiksi. Siinä reaktiossa, kun se hajoaa kiinteästä hiukkasiksi, niin syntyy lämpöä, eli täällä on tämmöisiä jäähdytysrakeita, joiden läpi se menee, mutta silti kun se purkautuu, niin se on kuumaa, riippuen vähän tuotteesta ja mihin se laitetaan. Aerosolisammutteita on siis näiden heittosammuttimien lisäksi ihan aerosolisammutuslaitteistoja, jotka on pääasiassa sitten tarkoitettu miehittämättömiin tiloihin, eli esimerkiksi sprinklerin korvaajaksi näistä ei ole. Niin kuin sanottua, niin ne vie hyvin tehokkaasti näkyvyyden, ei vaikuta juurikaan happipitoisuuteen, ja se tilan täytyy olla siihen käytettävään sammuten määrään sopiva, eli sen pitää olla, ei saa olla liian iso tila, koska muuten se ei tehoa. Ja samaten sen tilan pitää olla tiivis, koska jos se sammute pöhisee niistä rakosista ulos, niin sitten se pitoisuus ei ole riittävä ja se ei toimi. Tässä on muutama kuva tuosta videosta, mihin on linkki tuossa, niin otettu oikeastaan heti sen jälkeen, kun se on lähtenyt purkaantumaan, niin muutama 1-2 sekuntia myöhemmin, niin tila on tämän näköinen. Tuolla näkyy vähän jonkunnäköistä kipinääkin, eli se tosiaan kuumana sieltä purkautuu ulos. Siinä oli minun osuus. No niin, iltaa kaikille. Hienoa, että aktiivisuutta riittää. Lyhyesti, vaikka luulen, että aika moni tunteekin, että taustat yli 40 vuotta pelastustoimen puolella Pyhäjärveltä lähtöisin ja sieltä tänne Etelä-Suomeen aikoinaan Palo-opistollakin harjoitusmestarina sieltä sitten Espoon kautta Vantaalle ja niin palomiehenä, pelastussukeltajana, esimiehenä ja viimeiset 30 vuotta mestarina. Ehkä se oleellisin juttu taustoista on se, että olen aina ollut itse kiinnostunut alan kehittämisestä, olipa kyse sitten mistä tahansa, niin on vienyt mennessään. Ja siinä mielessä täytyy kiitellä kyllä pelastuslaitoksia ja esimiehiä taustalla, kuin myös sitten työkavereita, että ovat jaksaneet katsella, että mitä tuolla on mielessä. Tietenkin Palopäällistöliitto, Spekki, aikoinaan Uudenmaan pelastusliitto, edelleen pelastusopisto, sisäasiainministeriö muun muassa kansainvälisen pelastustoiminnan kehittämisessä, niin hienoa on että on löytynyt tukea ajatuksilla ja onhan täällä hienoa tässä oma normiuran ohella tehdä kaikenlaista. Mun aiheet on tuossa
nyt jonkin verran käyn läpi historiaa, että ei me tässä nyt ihan mopoa alusta lähtien keksitty. Sitten käydään muutamia keissejä läpi, ihan oikeita kokemuksia erilaisista tilanteista, mitä olisi voinut tehdä toisin, millä tavalla yleensäkin voitaisiin tulevaisuudessa asioita suunnitella. Ja sitten katsotaan muutamia erilaisia haastavia tilanteita, missä alkusammutustiedustelua voisi käyttää. Mä jonkun verran puhun tähän liittyen muun muassa nousujohdoista, jotka ei sinänsä kuulu korkeassa talossa tähän alkusammutustiedusteluun, mutta ovat yksi tuki siellä taustalla. Ihan samalla kun puhutaan automaattisista sammutusjärjestelmistä. Ja tuohon lopuksi sitten jonkun verran työturvallisuudesta esimerkkien kautta, mitä nyt jo Ippe toi tuossa esille, että se on se keskeinen juttu, joka tietenkin meidän täytyy osata pelastustoimen puolella jo siitä lähtien, kun hälytys tulee ja ajetaan paloauto tallista ulos, että jos paloauto eka risteyksessä tai ambulanssi kaatuu kyljelleen, niin se ei ole tämän kehitysporukan vika, vaan se on siellä rati ja penkin välissä. Eli meillä on paljon muitakin asioita, missä turvallisuus pitää huolehtia. Tavoitteista sen verran kirjasin tuohon muutaman jutun, että en mä usko, että tässä kukaan hirveästi tekemistä oppii, koska tekemistä ei opi muuta kuin käytännön harjoitteilla. Mutta hyvä on tietää historiaa, että ensinnäkään ei lohkata niitä tekijöitä, jotka on näitä asioita miettinyt todella pitkään. Ja itse asiassa aika kiva olla, kun Ippe on hakenut tuota Leo Pesosen ynnä muiden vanhoja kirjoja, jotka on tosiaan kymmenien vuosien takaa, niin hieman samanlaisia asioita siellä on pohdiskeltu. Nyt ne vaan on sitten nostettu uudelleen tässä esille. Ja sitten tosiaan näistä ongelmista ja haasteista, niin tässä on kuitenkin kymmenittäin, jos ei sadottaa erilaisia keikkoja, missä nyt on tullut oltua. Ja kaikki aina ihan tuupiin ollut mennyt ja itse on nimenomaan ollut johtamassakin. Ja monesti jälkeenpäin on miettinyt, että olisi tämän voinut helpommallakin tavalla tehdä, tai ainakin toisin, ja vahingot olisi voinut ehkä olla pienemmät. Mutta niin kuin keskeinen juttu kaikessa tässä alkusammutustiedustelussa on tämä työturvallisuus, joka pitää niin kuin aina pitää kirkkaana mielessä. Aikoinaan itse, kun Otaniemessä olin Palo-opistolla, siellä oli sellainen henkilö kuin Timo Helosvuori, VTT:lläkin ollut tutkijana, oli opettajana silloin Palo-opistolla, niin hänen opissaan muun muassa jauheiden käyttöä tuli opiskeltua aika paljon ja huomattua, että kuinka tehokas se on. Jauhesammuttimien tehot todella silloinkin olivat aivan huimaa ja sielläkin on jotain kehitystä tapahtunut, mutta aikoinaan oli olemassa jonkinlaisia neste- ja vaahtosammuttimia. Ne hävisi jauheiden tultua, mutta tulivat takaisin tuossa sitten reilu 10 vuotta sitten ja ne on kehittynyt isoilla harppauksilla eteenpäin. Niin kemialliset ominaisuudet kuin täyttöpaineet, jotka on tuonut tietysti mahdollisuuksia pelastuslaitosten käyttöön. Tutkimushankkeissa, mitä tuossa 2014 lähtien tehtiin pelastusopistolla, niin laitettiin muun muassa kyselyä EU-maihin ja tiedusteltiin, että millä tavalla pelastuslaitokset on huomioinut kiinteistössä valmiina olevat pikapalopostit, alkusammutusvälineet ja käytetäänkö niitä suunnitelmallisesti hyväksi, niin kyllä vastaukset oli lähes 100%, että miksi pelastuslaitoksella on omat välineet, paloautot, jossa on vesitankit, letkut ynnä muut välineet. Kyllä niin kuin ruotsalaiset, hollantilaiset erottu siinä vastaamisissa, että heillä oli mietitty samantyyppisiä asioita, mitä meilläkin. Sitten meillä on vuosikaudet opetettu pelastusalalla, tai sanotaan pelastusopistolla, että kuinka palomiehet valistustilaisuuksissa opettaa maalikoita käyttämään alkusammutusvälineitä nimenomaan alkusammutustilanteessa, joka on pieni alkutilanne, missä maalikko on minuutin parin sisällä paikalla, palo on yksinkertainen. Mutta sitä ei ole kovinkaan paljon mietitty, että entä sitten kun mennään pitemmälle, että mitä pelastaja voi tehdä esimerkiksi jauhesammuttimella tai nykyaikaisella nestesammuttimella. Näitä tämä Timo Helosvuori tuo silloin aikoinaan jo 80-luvun taitteessa esille. Sitten keskeisiä juttuja, mitä tässä on itselle tullut esille, niin on se, että kun on hankittu uusia pelastusyksiköitä, niin useimmiten on kirjattu tarjouspyyntöihin vaan, että 6 litran tai 6 kilon jauhe tai 12 kilon jauhe, mutta siihen laatuun ei ole kiinnitetty huomiota, mistä Karoliina puhuu. Eli se, että sammutin on jonkin kokoinen, niin se ei tarkoita vielä yhtään mitään, vaan sen sammutteen kemialliset ominaisuudet plus sammuttimen täyttöpaine
ne on nimenomaan ammattihenkilölle se suurin juttu. Eli monesti olen siteerannut sitä, että kyllä siis normimaalikolle pienessä alkupalotilanteessa riittää halvempi, ei niin äärimmäisen hyvä malli, mutta silloin kun meillä on pelastaja paikalla, se ei ole pääsääntöisesti mikään alkusammuttaja, vaan palo on kehittynyt pitemmälle, jolloin siltä sammuttimelta tietenkin vaaditaan huomattavasti parempia ominaisuuksia. Muun muassa tämä Karolina tuoma sammuttimen tämän suihkun kantama on aika keskeinen. Edelleen meillä on ollut nousujohtoja vuosikymmeniä jo Suomessakin, mutta eipä niitä juuri ole käytetty. Ja tämmöinen yksi hyvä kommentti tuli Tampereelta tässä meidän tutkimushankkeen aikana, kun vanha kollega kertoi, että kerran kokeiltiin ja painettiin täysillä vettä niin sanotusti 3 tuuman putkeen, niin lohiportaat tuli vastaan, kun lähdettiin ylös. Ja sen pohjalta niin muun muassa meillä Keski-Uudellamaalla ja Helsingissä yhtä lailla niin tehtiin jonkinnäköinen selvitys näistä korkeista taloista. Niin muun muassa Tikkurilan keskustasta löytyi korkea talo, johon oli tehty tällaiset nousujohdot, mutta niitä ei ollut koskaan edes koeponnistettu. Eli siinä vaiheessa, kun me haluttiin tehdä meidän tutkimushankkeeseen liittyviä selvityskokeita, mitata kellonaikoja ynnä muuta, niin siellä oli vesivuotoja ja niitä ei voitu tehdä. Onneksi taloyhtiö oli sillä tavalla myötämielinen, että kun oivallisivat, että ei ole kunnossa, niin he laittoivat tämän kuntoon. Rakennusfirma, joka oli tämän tehnyt, niin 10 vuotta oli juuri kulunut umpeen, niin he pesi kylmän viileästi käteensä ja selvisi, että ei tätä ollut edes koskaan koeponnistettu. Monia muita vastaavia tällaisia taloja tuli vastaan, missä on olemassa niin sanotut nousujohdot, mutta ei niillä ole mitään käyttöä. Ja se on asia kyllä, johon pitäisi kiinnittää pelastustoimen puolella huomiota, ja meille antaa lainsäädäntö siihen mahdollisuudet, eli pelastustoimen laitteita, jotka helpottaa pelastustoimea, niin niiden kunnossapitoon liittyen, niin kyllä ne pitäisi määräajoin koeponnistaa ja niistä pitäisi olla selvät käyttöohjeet. Se, että on joku putki jossain, niin se ei ole oikeasti sitä, mitä tarvitaan. Tämä kehitysprojekti lähti oikeastaan liikkeelle 2011. Olin jo joissain tilaisuuksissa itse käynyt puhumassa tästä ja kiitos vaan Palopäällistöliitto sain mahdollisuuden tulla Kuusamoon puhumaan ja kas kummaa Ippe vanha kollega Vantaalta niin oli paikalla myös ja meillä hyvin natsas jutut yhteen ja löytyi siinä aika isokin rinki ympärille, että hei, kyllä me oikeasti voitaisiin asioita tehdä muillakin tavoilla kuin perinteisesti letkua vetämällä. Ja siitä homma lähti sillä tavalla liikkeelle, että sitten 2014 käynnistyi tutkimushankkeet ja monenlaisia juttuja on tehty ja valtion rahaa poltettu taivaan tuuliin. Muutamia taustakokemuksia ensinnäkin, että aika helposti me pelastajat varsinkin baarissa pullistellaan, että kun oli iso tulipalo ja näin poispäin. Ja varmaan kansalla on semmoisia mielikuvia, että joka tulipalo ihan helvettiä irti ja näin poispäin ollaan hengenvaarassa. Mutta kyllä se totuus on vaan kuitenkin toinen. Et yli 40 vuotta alalla, niin suurin osa niistä tulipalosta, missä minä olen joukkoja johtanut, josta on raportteja kirjoittanut, niin ei ole ollut mitään tulimyrskyjä, jossa kuolee ihmisiä ja talot palaa kivijalkaan, ikävä kyllä niin kuin kävi nyt tuolla Äkäslompolossa, vaan ne on tosiaan hyvin pieniä johonkin sähkölaitteeseen rajoittuneita paloja tai nakit ja muusi juttuja, jotka ihmiset olisivat voineet sammuttaa itse, mutta tässäkin meillä on koulutuksessa ollut semmoinen fiba, että ihmisiä on kautta aikojen peloteltu, että sähkölaitteita ei saa sammuttaa vedellä, joka on ihan hölynpölyä. Kaikki palomiehet olisi kuollut sukupuuttoon maapallolta, jos se näin olisi. Ja siihen liittyen, niin mitä itse olen raportteja kirjoittanut ja jonkun verran ollut tutkimustyössäkin mukana vahinkoihin liittyen, niin eipä juurikaan sellaisia tilanteita ole, missä fiksu, tavallinen, toimintakykyinen ihminen olisi kuollut normaalista syistä syttyvässä tulipalossa tavallisen ihmisen kotona. Eli tuo Äkäslompolo oli taas poikkeus, mutta jos palovaroittimet on kunnossa ja ihmiset jotakuinkin normaalikunnossa, eikä yli 4 promillen koomassa, niin ihminenpä ei kuole kyllä tulipalona. Eli varmasti pystyy pelastautumaan ja tekemään itse asiassa alkusammutustoimenpiteitäkin. Eli se evakuointi ei ole se ensimmäinen juttu, ei isossa talossa eikä omakotitalossakaan, kun paloilmoitilaitetta palovaroitin hälyttää, vaan otetaan ensin selvää ja tehdään alkutoimenpiteet. Siellä olisi aika paljonkin parantamisen varaa. Sitten aika usein me luodaan mielikuvaa ihan itse, niin tuolla lehdistössä
mediassa, että kuinka meidän toimintavalmiusaika tai meidän asiakkaiden avunsaantiaika on 5 minuuttia tai jotain tällaista. Faktat kuitenkin lähtee siitä, että silloin kun vahinko tapahtuu ja ihminen kaivelee puhelinta ja soittaa tai paloilmoitinlaite hälyttää, niin siitä lähtee kello käyntiin. Ja sitten kun ruvetaan katselemaan, kauanko meillä menee, että autot lähtee liikkeelle, puhumattakaan, että ollaan toisella keikalla. Ja siihen ajoaika, ruuhkaliikenne ja näin poispäin, päällekkäiset hälytykset, niin me ei todellakaan, eikä meidän pitäisi valistaa ihmisiä siltä pohjalta, että tuosta nurkan takaa paloasemalta tulee apualta aikayksikö. Vappu, joulu, uusi vuosi, me kaikki alan ammattilaiset tiedetään kyllä, että aika hoppua on ja kaikki yksiköt on liikkeellä. Ja me ei voida millään tavata yksittäiseen tulipaloon tai liikenneonnettomuukseen sitä, että me tosiaan ollaan muutamissa minuuteissa, vaan se varautumisen lähtökohta pitäisi olla aivan jotain muuta. Ja tuossakin tämä kuva kertoo sen, meillä oli 3 tällaista ketjukolaria yhtä aikaa tässä pääkaupunkiseudulla joitain vuosia sitten, niin meillä ei ollut yhtä ambulanssia eikä myöskään pelastusyksiköitä vapaana. Ja joka viikonloppu melkein perjantaisin Turun motorilla Kehä kolmoselta, kun lähdetään Turkua kohti, on jonkinlainen ketjukolari yhtä lailla Keimolassa, Hämeenlinnantiellä ja jossain Koivukylässä Lahdenväylällä. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että jos meillä on yhtä aikaa joku rakennuspalo, niin eka yksikö, joka tulee sinne palopaikalle, niin se voi olla tekninen yksikkö, jossa ei ole sen enempää vettä, voi olla 1 ukko, ehkä 2. Ja ainoat välineet on sitten alkusammutusvälineet, mitä siellä on, ja ne pitäisi olla laadukkaita. Edelleen se voi olla yhtä lailla johtoyksikkö tai jotain muuta. Ja tämä sama tilanne on vieläkin enemmän edessä, kun mennään sitten haja-asutusalueelle, niin meillä voi olla tilanne, että sopimuspalokunnan ensimmäinen yksikkö, joka on liikkeellä, niin ei ole savusukellusvalmiutta. Silloinkin pitäisi jotain tehdä. Eli kaiken kolmisintaan tämä olisi, että meillä on tilanne, että meillä rakennus palaa, kenties ihmisiä on ylemmissä kerroksissa, ja ensimmäiseksi tulee paikalle ambulanssivilkut päällä, sen jälkeen tulee joku tekninen yksikkö, mutta kun ei ole vettä, niin vilkut pyörii, sirenit soi, mutta kukaan ei oikein tee mitään ja odotellaan, että milloin ratsuväki tulee. Ei se näin voi olla. Eli tämä yksi tarkoitus tässä alkusammutustiedustelussa on se, että kun meillä on sitten päällekkäisiä tehtäviä, niin se ensimmäinen paikalle tuleva yksikkö käynnistää ne toimenpiteet. Ja tässä mennään nyt siihen, mitä Ippe tuossa aiemmin kertoi, että silloin kun meillä ei ole paineilmahengityslaite selässä, niin mekin tehdään normi-alkusammutusta, mitä välttämättä sitten maallikot ei ole tehnyt, ei ole ollut välineitä, mutta itsekin aika monta kertaa päivystävänä palomestarina niin on yrittänyt sammuttaa linja-autoa, henkilöautoa, kauppakeskuksen sisällä olevan ravintolan rasvakeitintä ja kymmeniä tapauksia tiedän, missä ambulanssi on ensimmäisenä paikalla. Muun muassa Keski-Uudenmaan alueella niin ambulanssi voi olla helposti jopa 10 minuuttia ennen kuin ratsuväki tulee paikalla. Ja samalla siellä on tehty näitä alkusammutustoimenpiteitä erittäin menestyksekkäästi. Keskeistä muuten on, että muun muassa ensihoidon puolen ihmiset, jotka on ensihoitokoulutuksen saaneita, niin heitä pitää roikuttaa yhä enemmän näissä pelastustoimen koulutuksissa mukana, jolloin he joutuvat ottaa roolia pelastajan näkökulmasta niin pitkälle kuin se turvallista on heidän varusteissaan. Ja esimerkiksi tällaiset uudet yksiköt, mitä meillä on Suomeen tullut, missä on LED-kukelalaitteita ja niissä ensinnäkin selvittämiset, mitä tehtiin tutkimushankkeessa, niin 3 kerrosta ja siitä ylöspäin rupeaa olemaan aika hankalaa. Ihan samalla, jos pitäisi mennä kauppakeskukseen sisälle. Eli silloin me joudutaan luopumaan tuon LED-kukelalaitteen käytöstä. Ja jos meillä on 4 äijää siinä autossa, niin eihän me totta kai jäädä odottamaan, että milloin ratsuväki tulee, vaan sitten otetaan käsisammuttimet. Ja hyvin keskeistä on se, että tukeudutaan kiinteistössä valmiina oleviin sammuttimiin. Niihin aika hyvin tänä päivänä voi jo luottaa pikapaloposteihin, käsisammuttimiin, puhumattakaan, että rakennuksessa on sitten sprinklaus. Huonoimmillaan meillä voi olla ensimmäinen yksikkö, tällainen tekninen yksikkö, jossa on 1 ukko sisällä, tai voisi olla akkakin, tai ihan miten vaan mies tai nainen, kuka vaan. Ja siellä on sitten 1 tai 2 sammutinta, mutta jos on pelimies tai nainen, niillä voi tehdä aika ihmeitä, kun tietää mitä tekee. Ja nimenomaan jossain uhkaavassa tilanteessa antaa muille ihmisille peliaikaa, vaikka yhdessä huoneistossa palasi aika täysilläkin. Sitten pikku muistutuksena tähän alkusammutustiedusteluun liittyy oleellisesti muun muassa uudet korkeat rakennukset. Ne on kyllä kohtuullisen satavarmaa
hyvässä kunnossa, mutta kaikki tämä turvallisuustekniikka, mitä siellä on, niin ei ole selvää standardia, miten niitä oikeasti rakennetaan, vaan vaikka palomiesisseistäkin on standardi, niin siitä huolimatta niiden toiminta on hieman erilaista. Kuiva, märkä nousut on tehty eri tavalla, näissä pitää oikeasti treenata, ja jos ajatellaan, että tullaan tämmöiseen paikkaan ja meillä on varma tieto, että astianpesukone palaa, niin ei ole mitään järkeä ensimmäisen porukan lähteä tekemään letkuselvityksiä kerroksiin. Muun muassa tässä Kielotornissa tehtiin testit siinä meidän hankkeessa ja pulssit oli kovakuntoisilla kaverilla, kun ne meni tuonne saunaosastolle 17 kerrokseen porraskäytävän kautta, niin ne oli 170, 180 ja kaikki maitohapolla. Ja silloin olisi oikeastaan se työ alkanut, eli ovi auki ja rupesi sammuttaa saunaa tai huoneistoa. Eli näissä tietenkin se palomieshissin käyttö, kuivanousujen käyttö ynnä muu on erittäin tärkeää. Ja se, että ne tehdään oikeasti niin, että ne toimii, niin operatiivisen puolen pitää olla mukana. Tässä pari esimerkkiä kanssa, että nämä on erittäin haastavia, nämä on erilaisia. Ja todella kun ajatellaan, että meillä tulee ensimmäinen tekninen yksikkö paikalle, siinä voi olla 1+1, niin mitä tehdään, jos meillä on tiedot, että tuolla ylhäällä astianpesukone palaa tai hyvin pieni palon alku. No, jos meillä on palomies, siis mennään sillä ylös, jäädään pois kerrosta alempaa kohdetta, viimeinen porrasväli portaita pitkin ja sitten siellä ovella harkitaan ne lopputoimenpiteet. Ja niin kuin Ippe korosti, niin aina pitää olla mahdollisuus sitten viime kädessä perääntyä. Ja jos meillä on tuommoinen ihan perusyksikkö 1+3, niin jos ajatellaan, että 2 tai 1+2 lähtee tuonne ylös, niin konemies voi tehdä sitten turvaksi valmiiksi selvityksiä kuivanousuun ja paineistaakin. Meillä on mahdollisuus viedä letkukelaakin jo valmiiksi ylös. Eli meillä on hyvin paljon mahdollisuuksia toteuttaa tämä homma ja kuitenkin turvallisesti, kun mietitään siinä. Ja ennen kaikkea esimiehen rooli on tärkeä. Vielä lyhyesti näistä palomieshisseistä, että käytiin läpi aika iso kerma, mitä meillä nyt lähialueella on. Yhtään samanlaista ei löydy. Eli korostan sitä, että kun näitä on, nämä on yksi osa sitä alkusammutustiedustelua, niin käyköhän nyt treenaa oikeasti, vaatikaa kunnon ohjeet. Meillä lainsäädäntö antaa siihen mahdollisuuden. Mutta se, että mennään eka kertaa tuonne opettelemaan, niin se on ihan varma, että pieleen menee. Ja niistä saa lukea sitten kenties Iltalehdestä, että palokunta ei oikein osannut juttua. No jos mennään tämmöisen perinteisen kerrostaloon, niin ensinnäkin jo aikanaan vuosien varrella on rakennettu talot niin, että eipä niihin sisäpihoille esimerkiksi välttämättä pääse. Ja puhumattakaan niin kuin tämänkin talven lumimyrskyistä, niin autot jää tänne isoille kadulle ja selvitysmatkat voi olla pitkiä. Useita tapauksia löytyy vuosien varrella, että ei ole päästy perille. Ja tässä muistuu Länsi-Vantaalta yksi tapaus mieleen, jossa yksikkö tuli paikalle, niin esimies Ykkönen otti käsisammuttimet, jauhevaahto paineli sisälle, kävi sammuttaa palon, tuli ulos, niin kaverit edelleen selvittää letkuja ulkona. Mutta taas korostan sitä, että sitä paloa pitää osata lukea, niin kuin Ippe tuossa korosti, ja sitten sen mukaan tehdään ne ratkaisut. Ja kaikkea tätä niin voidaan miettiä jo siinä matkalla ja ennen kaikkea jos mietitään sitä johtamista tässä tilanteessa, niin se kuka on joukkueen johtaja, niin luo sen perustaktiikan, millä tavalla aiotaan toimia. Mutta se ensimmäisen yksikön esimies, niin kun se näkee sen tilanteen riskit omin silmin, onko savua porraskäytävässä, saa lisätietoja, niin hän viime kädessä ratkaisee, että voidaanko esimerkiksi alkusammutustiedustelua tehdä. Ja niin kuin edelleen menen siihen, mitä Ippe mainitsi tästä, että pitää olla rohkeutta perua. Eli me on tämmöistä slogania heitetty näissä koulutuksissa, että kun yksikin porukasta heittää ilmaa, että hei, onko nyt turvallista, niin se tarkoittaa, että ei ole, vaan silloin käytetään järeämpiä menetelmiä ja mennään letkuselvityksenä sisään. Sitten minkälaisia ongelmia voi tulla vastaan, missä voisi esimerkiksi tämä tavallaan alkusammutustiedustelu olla tukena, niin tämä on tosi keikka Koivukylästä. Tässä olisi voinut käydä niin, että tässä olisi kuollut useita henkilöitä. Eli normiperusselvitys porraskäytävän kautta kerroksiin. Jokaisen kerroksen tämä siipi on oma palo-osasto, jossa oli 3 huoneistoa. Ihmisiä oli naapurihuoneistossakin aika paljon.
Tässä palavassa huoneessa oli normaalia enempää palokuormaa, ovipalo puhki ja muista huoneistosta muun muassa yritti tulla ihmisiä ulos, mutta ensimmäinen pari, joka meni sisälle, painoi ovet kiinni ja vaati pysymään huoneistossa. Mutta kesken sammutuksen muun muassa letku meni poikki. Ja nyt kun mietitään, että kun näihin operoidaan, niin keskeistä on se, että ei kannata lähteä roudaan kaikkeen tavaraa portaita pitkin, vaan voidaan käyttää hissiä hyväksi. Tästäkin hissipuolen asiantuntijat on tuonut esille, että vaikka meillä on rakennuksessa tulipalo, niin on erittäin epätodennäköistä, että tämä tulipalo aiheuttaisi sen, että myös hissipuolen sulakkeet laukeisi ja hissi ei toimisi. Eli vaikka miehet menee portaita, niin kalustoa voidaan viedä sitten hissiä pitkin. Ja joku 12-kiloinen jauhe jonkinlaisessa pienemmässä palossa, jos se päästään postiluukusta overausta vetää huoneistoon, niin antaa meille lisäaikaa vaikka kuinka paljon. Mutta se, että kun meillä letku menee poikki, eikä toista letkua ihan heti ole siinä perässä, jos operoidaan esimerkiksi 1+3, niin me ollaan aika lirissä. Siinä joudutaan perääntymään ja se on sitten taas huono tilanne näille ihmisille, ketä siellä kyseisessä kerroksessa on. Sitten hyvin usein näissä koulutuksissa, mitä nyt sieltä 2011 lähtien on vedetty, niin on tuotu esille, että kyllä meillä pääsee meidän kaupungissa aina paloauto ihan viereen, niin se on kyllä niin hölynpölyä kuin voi olla. Eli kyllä joka talvi meillä on tilanteita, että ei vaan pääse polkoutuu karunpätkä tukossa. Niin sitten joudutaan miettimään, kun tullaan paikalle, että jos on pitkät selvitysmatkat, niin mennäänkö ja tehdään alkusammutustiedustelu jossain kerrostalo, rivitalo tai omakotitalo tulipalossa ja tehdään alkusammutustiedustelu ikkunasta, ovelta tai jotain muuta. Jos meillä on iso rakennus, yöaika, ihmisiä muissa huoneissa, kuten Ippe heitti siihen Hollannin tutkimukseenkin liittyen, niin jos yhdessä huoneessa palaa esimerkiksi keittiö, olohuone, yhdistelmä, jos makuuhuoneiden ovet on kiinni, niin helposti varttitunti voi olla aika. Tällainen tapaus minulla oli tuossa ennen uran loppua muun muassa, että löytyi yllättäen makuuhuone, joka oli täysin iskussa, kaikki muu oli täysin tuhoutunut. Eli jokainen tilanne on aina erilainen ja täytyy miettiä, että me ei olla tosiaan se koko ratsuväki paikalla. Edelleen kauppakeskukset, niin jos meillä on siellä sprinklaus, ja siellä on vino erilaisia alkusammutusvälineitä, niin itse olen tuossa kyseisessä rakennuksessa käskenyt perusselvitystä Anttilaan, kun Anttilassa palo. Itse asiassa siitä meidän palon demoja näytti videoita Karoliina, missä vaaterekki palaa. Kestihän muuten aika pitkään, kun että olisi voitu eka yksiköllä kuin myös itsekin painella aika pitkälle tänne sisälle ja tehdä käsisammuttimilla se sammutus, mitä nyt enää sprinklerin jälkeen tarvitse tehdä. Käyttäen myös hyväksi kiinteistön sammuttimia. Sitten edelleenkin näistä se, että henkilökunnan roolihan täällä on erittäin tärkeä. Ja sitten se, että sitä mä ihmettelen, että jos meillä on yli 10 000 kauppakeskuksessa, että pitääkö ne muuten aina evakuoida. Tämä on niin uponnut niin syvälle meillä täällä Suomessa, että aina kun ensimmäinen ilmaisee hälyttää, niin pitää evakuoida. Siis sehän on ihan mieletön riski tällaisena talvena, että jäiset pihat ynnä muut. Varsinkin viime viikolla parkkihallissa taisi palaa Jumbossa auto, niin koko kauppakeskus evakuoitiin, niin mä en nyt ole ihan kärryillä, että mistä oli kyse, oliko se fiksua vaan ei. Keskeistähän on, että jos täällä oikeasti on tilanne päällä, niin siellä on ensimmäiset pelastajat mahdollisimman pian sisällä. Ja siellähän voi olla henkilökunta vielä kenties tekemässä jotain. No, en tiedä onko tekemässä, kun opetetaan, että kaikki juskaa ulos äkkiä, kun kello soi. Tässä sitä samaa. Eli jos meidän alkutiedot kertoo, että meillä on yksi sähkölaite, joka palaa, jos meillä on iso rakennus, kauppakeskus, lentoasema, mitä tahansa, urheilutalo, niin ensimmäinen porukka paikalle käsisammuttimien kanssa sisään, me saadaan tilanne haltuun ja hyvin suurella todennäköisyydellä myös sammumaan se palo. Ja jos meillä on heti alkuun tieto, että on iso palo eikä siellä edes ole vesisprinklausta, niin sitten vaan päätös, että tehdään järeämmällä tavalla. Ja me ei voida mennä niin kuin vuosia sitten tehty, että isoja vahinkoja on aiheutettu ja on kohautettu olkapäitä, että sori, kun on kasteltu talo tai tehty jotain muuta. Eli yhden jauhesammuttimen laukaiseminen tämmöisen kauppakeskuksen aulaan, niin se on miljoonien eurojen vahinko. Puhumattakaan, että se on joku high-tech-firma, niin se on äkkiä 10 miljoonaa tai jotain enemmänkin. Eli nämä on asioita kanssa, joka nykypäivänä täytyy tietää.
Parkkihallit varsinkin maan alla on erittäin haastavia, savupitoisuus aika nopeasti nousee ja jos täällä lisäksi käytetään jauhesammutinta, niin täytyy muistaa se työturvallisuus, että miten täältä päästään pois. Jos meillä on hieman savua, me on tehty alkusammutus jauhesammuttimella, niin täytyy muistaa, että se visuaalinen näkyvyys siellä ilmassa, mikä häviää, niin se ei ole ainoa, vaan se jauheen laskeuma on se savusukellusmaskin linssillä tai lasilla. Se on myös teidän lämpökameran linssissä ja screenillä, eli kolminkertainen vahinko. Ja kun te kädellä kerran pyyhkäsette sitä maskia, niin te ette näe yhtään mitään. Puhumattakaan, että teillä on yksi lämpökamera ja iso joukkio jossain maalla sammuttamassa. Eli se tulipalosavu ei ole ainoa ongelma, vaan nimenomaan jauheen kanssa ja myös aerosolin kanssa, niin se muukin voi haittaa sitä näkyvyyttä. Edelleen alkusammutustiedusteluun liittyen, minkälaisia tilanteita meillä voisi olla, niin hyvin monissa varastoissa on vain kattosprinklaus. Ja jos meillä on pieni palo täällä alhaalla, on se trukki mitä tahansa, niin se kattosprinklaus ei sitä sammuta, mutta kun tullaan paikalle, niin voidaan ihan hyvin tehdä esimerkiksi pikkuinen täydentävä isku kiinteistön pikapalopostilla, käsisammuttimilla ja koko ajan huomioidaan se oma turvallisuus. Maanalaiset tilat, johon ei kovin tarkkaan eikä pitemmälle mene, eli meillä on parkkihalleja, on rautatieasemaa, kaivoksia, niin näissä se suurin ongelma on se, että jos puhutaan tai verrataan isoihin kerrostaloihin, hotelleihin, kauppakeskuksiin, niin siellä on useita eri uloskäyntejä, mutta kun maan alle mennään, niin kortit on aika vähissä. Ja täällä tämmöisen alkusammutustiedustelun tekeminen, niin se on vieläkin enemmän harkittavaa, että milloin se on turvallista ja milloin ei. Sitten vielä tuohon työturvallisuuteen pari esimerkkiä, eli tämä on yhdestä bitumisiilon palosta tuossa meidän lentoaseman vieressä, ja kun tultiin paikalle, niin homma oli selvä, bitumisiilo palaa, ja tältä näytti. Ja mä annan käskyn, että otetaan Cobra peliin ja aloitetaan Cobralla, eli sammuteleikkurilla sammuttaminen ensin yhdellä ja toinen sitten perään. Niin yllättäen käyttöpäällikkö pääsi sotkeen taktiikkaa, että Herra Jumala ei sinne vettä voi laittaa ja näin poispäin. Ja kundit erehtyi sitten uskoon ja ottivat ja täräyttivät ensimmäisenä 12-kilosen jauheen tuosta reiästä sisään, joka tarkoitti, että hirveällä paineiskulla sieltä tuli sulaa kuuma bitumi yli 300 astetta ensimmäisen kaverin päälle. Ja tässä korostuu nyt suojavarustus. Kaikki varusteet viimeisen päälle puettu, myös mikkihiiri tuolla alla. Ei minkäänlaisia palovammoja, mutta esimerkiksi haalarit menee kaikki poistoon. Sitten toinen, että tämä oli niin kuin mullekin yllätys, että mäkin menin paikalle, että mitä täällä tapahtuu, kun mä näin, että kaverilla on tämmöiset jäljet, niin ne sanot kundit, että käyttöpäällikkö sanoi, että ei vettä voi käyttää, että pitää jauheella sammuttaa. Niin kyllä mä joudun sitten vähän ripittämään käyttöpäällikköön ja pikkusen kun käytiin asiaa läpi, niin täältä löytyy käyttöturvallisuustiedotteista ja paljon muualtakin ohjeita, että vesisumu sopii vallan mainiosti tuohon keissiin. Eli joskus näköjään täytyy olla varovainen, ulkopuolinen pääsee sotkemaan omaa suunnitelmaa. Sitten joitain paikkoja, jotka on niin itsestäänselviä, niin harmi, ettei tästä sitten operaattori päässyt ottaa kuvaa silloin, kun ketuhäntä tuli ikkunasta ulos, mutta jos meillä on tuollaisissa alemmissa kerroksissa tulipalo ja ketuhäntää tulee ikkunasta, niin jos me tullaan teknisellä yksiköllä vaikka nostolavalla paikalla, niin kyllä huoletta voi kurkkaa porraskäytävään ja kun noustaan ylöspäin ja jos siellä ei ole savua, noustaan kyseisen kerroksen kohdalle, katsellaan postiluukusta sisään, jos nähdään, että palaa, niin siitä vaan 12 kiloa jauhetta sisään, niin toimii hyvin. Tämä oli yksi eka demoja, mitä tehtiin tässä meidän tutkimushankkeessa opistolla, kun nämä projektit aloitettiin, eli niin sanotusti 3 huonetta keittiöön. Ja tätä tehtiin jo 70-luvulla ja 80-luvulla ympäri Suomea. Tosin tästä löytyy mukava esimerkki Korsosta, missä ei ollut kuin nakit ja muusi. Ja ensihoitopuolen kaverit veti jauheen sisään, kun ne oli mun oppeja kuunnellut ja eihän siellä paloa ollut. Ja kaveri tuli niin kuin leipomon räjähdyksen jäljiltä ulos yltäpäätä valkoisena ja luuli, että hän on taivaassa, kun kaikki oli valkoista. No, kaveri oli vähän siinä kunnossa, että varmaan luulikin olevansa taivaassa. Mutta ei me niitä vahinkoja maksettu, mutta ei se kyllä ammattimaista työtä ollut. Sitten edelleen näistä vahingoista, että mitä ne oikeasti voi olla, niin tässä on yksi lentouran
loppuvuosien hetkiä kanssa, että high-tech-firmassa automaattinen paloilmoitus, itse johdin joukkoja, eka yksikkö tuli paikalle, luettiin paloilmoitinta, mistä häly tulee, kundit paino sisään, no sieltä löytyi tulipalo, kundit otti ekat sammuttimet seinältä ja sammutti jauheella. Itse asiassa lopputulema oli se, että se jauhe aiheutti kaiken suurimmat vahingot. Tuotantokatkos 2 viikkoa, vahingot 1 miljoonaa euroa, laitteita kuskattiin Saksaan asti puhdistettavaksi niin siellä jopa käytiin keskustelua, että lopetetaanko tuotanto Suomessa ja tuotanto siirretään kokonaan Saksaan. Eli oli puhe myös aika ison joukon ihmisiä työpaikasta. Eli sen jauheen vahingot voi olla huimat, ja näissä tutkimushankkeissa meillä oli Lassila Tikanojan puolelta asiantuntija, ja hän kertoi muun muassa sitä, että kun näitä vahinkoja on siivottu, niin jopa 3 kertaa siis täytyy toistaa se siivous, jotta kaikki saadaan pois, koska se on kaikissa välipohjissa, joka sähkölaitteen sisällä. Ihan hyvänä esimerkkinä meillä oli Haminassa tutkimushankkeeseen liittyvä koulutuskierros, ja espoolainen prankkari oli siellä mukana, sammuteltiin räntäsateessa kontissa jauheella tulipaloja. Kaverilla kun oli märät haalarit, se löi ne jätesäkkiin ja auton perään ja seuraavana päivänä purki, niin haalarit taskuun oli jäänyt avainnippu, joka ainoa avain oli yltäpäätä ruosteessa, eli se jauhe todellakin voi aiheuttaa isoja vahinkoja. No, samaan kohteeseen muutaman kuukauden päästä uusi tulipalo, sammutettiin vedellä, vahingot minimaaliset, jälkivahinkojen torjunta 2 päivää ja näin poispäin. Että se, millä sammutetaan, niin on erittäin tärkeää. Se, että tulipalo sammuu, sekin on tärkeää, mutta tämäkin ammattilaisten pitää osata huomioida. Sitten niin kuin valistamisessa neuvonnassa niin keskeistä on, joka on jo tuottanutkin tulosta, että kyllä meillä rupeaa olemaan melkein kaikki koulut ja hotellit, kauppakeskukset, niin niissä on nestesammuttimet eli vesipohjaiset sammuttimet, koska ilkivaltaa tehdään aika paljon, varsinkin kouluissa. Eli yhden ilkivaltaisen sammuttimen tyhjentäminen voi sivuuskulut olla 10 000 euroja. Eli tämä on keskeinen juttu. Yksi, mitä on huomannut myös, että tänä päivänä koulutuksissa, alkusammutuskoulutuksissa käytetään pelkästään vaahtosammuttimia, nestesammuttimia, ne on pelkästään vesisammuttimia, ei kovin hyvälaatuisia. Suihkun kantoma voi olla joku 1,5 metriä, eli on pakko sammuttaa läheltä. Niin kuitenkin Karoliina taisi mainita, että taitaa olla jopa 80% meidän käytössä olevista sammuttimista jauhesammuttimia. Ne on siinä ihmeissään, kun tuli työkurssin käynyt ja jollain vähemmän laadukkaalla vesipohjaisella sammuttimella sammuttanut kaasusimulaattoria ja tositilanteessa jotain pulveria rupeaa tulemaan tuutin täydeltä. Eli nämä on hyvä, että nämä tuodaan koulutuksissa näiden sammuttimien erot esille ja Pelastusopiston kotisivulta löytyy kyllä materiaalia erittäin hyvin tähän. Tässä varmaan oikeastaan tämä minun esitys ja jäädään odottelemaan sitten kysymyksiä. Kiitoksia. Kiitos Arto. Sitten mennään tänne keskusteluareenan puolelle. Siellä on keskustelua käytykin ja näyttää siltä, että tähän mennessä on vastaukset tullut näihin kysymyksiin, mitä siellä on käyty jo. Nyt sitten, jos muilla tulee kysymyksiä, niin viittaamalla saa puheenvuoron. Ja sillä aikaa, kun muut miettii, niin mulla on täällä yllätys muutama kysymys mietittynä valmiiksi. Ihan ensimmäisenä tulisi mieleen näitä alkusammutusvälineiden käytöstä ja altistumisesta, jos ei ole suojaimia päällä, olisi sitten jauhetta tai muuta, niin kuinka myrkyllistä se on ja kannattaako niitä hengitellä? No mä taisin vastaa siihen silloin aiemmin ja Ippe voi täydentää, kun teillä on tehty sitä tutkimustyötä, mutta niin kuin mä oon pukenut sanoiksi sen, että kaikki muu paitsi näkyvä vesihöyry, mitä ilmassa näet, sitä ei oikeasti tule hengittää, on se sitten katupölyä tai aerosolia tai sammutusjauhetta. Ja Ipellä on näistä hyviä kokemuksia altistumisista siellä opiston päässä, että jatka Ippe siinä. Joo, kyllä se näin on, että lähtökohtaisesti aina käytetään paineilmahengityslaitetta, kun me käytetään sammuttimia, että se pöly, mikä sieltä tulee, ja varsinkin aerosolissa sammuttimessa se on näkymätöntä oikeastaan, että se ei edes sammutusvarusteessa näe, mutta se on niin pieni hienoa pölyä, että se menee tuonne syvälle keuhkoon, oikeastaan hengittää, ja joku
valmistaja taisi sanoa, että se ei ole sen kummempaa kuin katupöly, mutta kaikki tietää, että katupöly on erittäin epäterveellistä. Eli käytetään hengityssuojaimia ja varsinkin kun sitä jauhetta ja sitä aerosolia on tuossa palon yhteydessä, se hajoaa siinä se aine sitten, niin me ei tiedetä mitä niissä kaikkea on, niin ei niitä missään tapauksessa kannata hengitellä. Käytetään hengityssuojaimia ja niin kuin mä korostan, niin se paneilmahengityslaite on se meidän laite, mitä käytetään. Siitä lähdetään liikkeelle. Jes, hyvä. Ja sitten mä useampaan otteeseen tässä puhuttu siitä, että näkyvyys menee huonoksi ja lämpötilakin saattaa tulla myös niin kuin alaosassa tilaa kuumaksi, etenkin tässä heittosammuttimessa, aerosolisammuttimen tapauksessa, mutta jauhesammutin sotkee sitä näkyvyyttä, niin kuinka pitkä ajan se on se näkyvyys heikko, tai voiko sille sitten tehdä jotain, että se tilanne paranisi siinä sitten että sinne ei tarvitse sisälle mennä sen ensi-iskun jälkeen, jos ollaan tehty tämmöinen alkusammutustiedustelu ja siinä on alkusammutettu ja näkyvyyttä on heikennetty itse. Joo, siinä on niitä on täällä tutkittu ja testejä tehty, eli silloin kun heittosammutinta käytetään, niin sitä ei kannata käyttää sellaisessa vaiheessa, että ollaan just menossa niin kuin sisälle sinne tilaan, koska ensinnäkin se lyö ne lämmöt siellä ylä- ja alalämmön sekaisin ja siellä alhaalla tulee kuuma. Et todella kuumassa paikassa, kun laittaa heittosammuttimen boksauttaa ja on itse vaikka seuraamassa ihan vaikka simulaattoriolosuhteissakin, niin se lämpö tuntuu varusteiden läpi ja sitten jos ajatellaan, että ollaan todella niin huoneistopalo-olosuhteissa, niin se lämpö tulee sieltä varusteiden läpi ja sitten se sotkee sen näkyväisyyden. Sitä kannattaa käyttää ja se on hyvä silloin, kun ei välittömästi savusukelleta sisälle. Puhun siis heittosammuttimesta. Sitten tämä jauhesammutin, niin kun Artsi sanoi tuossa noin, niin siinä menee näkyväisyys joksikin aikaa. Ja täällä nyt on useita minuutteja se on ennen kuin se laskeutuu se jauhepöly. Mutta sitten mitä mä näytin viimeisen mittaustestin tuossa, kun se porukka oli tehnyt sen alkusammutustiedustelun sinne ja muutaman minuutin päästä sitten teki sen sammutushyökkäyksen, niin siinä sitten tämä porukka pohti sitä kyllä hyvin ansiokkaasti, että kun se oli noin hyvä se vaikutus sillä jauheella, niin kannattaisiko meillä uhrata sitä näkyväisyyttä siinä kuitenkin se lopputuloksen kannalta, niin sitäkin kannattaa niin miettiä siinä, mutta tosiasia on se, että jauhetta kun käytetään, niin se näkyväisyys menetetään ja se lämpökamerakaan ei näe siinä vähän aikaa mitään. Ja sitten toinen juttu, jos me mennään ihan siihen aktiiviseen jauhepölyyn, niin kuin Artsi sanoi, että kun se tuohon kuumassa tuohon maskiin tarttuu kiinni sitten, niin, se vaan rahisee siinä, kun sitä hieroo siinä sitä kasvoa saavasti. Että tämmöisiä sitä jauheen käytöstä tulee, että sitä täytyy punnita siinä, että mikä se on. Tuohon aerosoliin liittyen mä voisin sen verran lisätä, että pari vuotta sitten käytiin keskustelua, saatiin tutkimusporukalle siitä viestiä, että se saattaa olla vaarallinen asiakkaalle. Että kun se on tosiaan, se lyö pikkusen liekkiä ja kipinääkin siitä, että jos heittää vahingossa asiakkaan viereen, niin kyllä me jouduttiin terottaa, että jos se nyt on viimeinen mahdollisuus sille asiakkaalle, niin so what, että sehän on tarkoitettukin. Ja niin kuin siitä löytyy hyviä esimerkkejä, Kuusamosta löytyy sama kaveri, on käyttänyt 2 kertaa heittosammutinta, että on se sitten johtoauto. Ne on aika monessa johtoautossa jo Suomessa nuo heittosammuttimet. Huomasin muuten Köpiksessä oli kanssa. Jos johtoauto on ekana paikalla, tuut siihen ovelle, heität sisään, ovi kiinni, niin se nyt on siinä, mihin se jää, mutta jos makuuhuoneessa on ihmisiä nukkumassa, ne saa sitä äkkiä sen vartin lisäaikaa. Et se on kaukaa haettu, että se on riski asiakkaalle, eiköhän ne ole jo muutenkin vaarassa siellä. Yes. Sitten Eetu Kotra kysyy, onko ohjeita kautta suosituksia, milloin käytetään jauheputkea ja sammutinta, ja milloin pistoputkella vettä, jos suoritetaan ulkosammutusta esimerkiksi seinän tehnyt reiän kautta? No ei tässä oikeastaan, sanotaan näin, että mun mielestä siinä ratkaisee niin oikeastaan se, että kumpiko on niistä käyttökelpoisin. Eli ei kannata ruveta miettiä sitä, että kumpaako minä voisin tai pitäisi käyttää. Kumpi on käyttökelpoisempi, että jos sulla on sitä vesiselvitys on tehty siihen ja pystyt sitä vettä laittaa, se on ihan ok, mutta joskus voi olla tilanne, niin kuin tuossa Artsi kertoi, erilaisia tilanteita, että se auto jää sinne kauemmaksi ja tehdään alkusammutustiedustelua ja meillä ei muuta kuin jauheputki ja sitten tuommoinen käsisammutin ja akkuporakone, niin se on tosi kätevä, että
Tuossa me on käytetty ristiin näitä, että meidän harjoituksessa on tehty niin, että me on niin tehty tälleen niin varmistetusti vielä, että me täräytetään ensin jauhe sinne, ja sen jälkeen kun se jauhe on laitettu, niin meillä on tämmöisiä yhdistelmäputkia, niin otetaan se jauhe irti siitä ja laitetaan siihen vesiletku kiinni, 42 mm letku siihen kiinni, samaan putkeen, niin käytetään samaa putkea. Sillä päästään niin todella niin tehokkaaseen lopputulokseen, että ei siinä niin ole väliä sille, että kumpaako siinä sitten, sanotaan tilanteen mukaan, kumpi on käyttökelpoisempi, niin voisi niin näin sanoa. Ja sitten täytyy muistaa, että nämä tekniset yksiköt, niin kuin useissa laitoksissa on esimerkiksi raskas pelastusyksikkö, niin 4 ukkoa tulee paikalle, ja jos siinä on letkukellalaite ja mitta loppuu kesken, niin se ei ole muuta vaihtoehtoa. Ja siis täytyy, niin mä tuossa päivätilaisuudessakin sanoin, että mä kauhulla kattelin Hampurissa, toinen oli Hong Kong. Hampurissa oli 3 kilon jauhesammutin raskaassa pelastusyksikössä, ei muuta. Ja kundit sanoi pokkana, kun mä kysyin, että jos tuutte autopalopaikalle tai rakennuspalopaikalle ekana, niin mitä te teette? Niin ne vaan sanoi, että kyllä se säiliöautoyksikkö tulee aika pian. Mutta on se aika koomista, että jos 4 äijää pyörittelee peukaloita ja Hongkongissa ei ollut mitään sammutinta raskaassa pelastusyksikössä, että ei meillä Suomessa hävettävää tässä ole. Me on mietitty ja tehty hyvää työtä koko Suomessa 15 vuotta ja nyt heti tässä kun muistan, niin me on kyllä Ipen kanssa todettu, että on hienoa ollut nähdä, miten joku Etelä-Pohjanmaalla varsinkin, niin on tehty omaa tutkimustyötä ja tätä on kehitetty muuallakin kuin tämä pelkkä myytinmurtajat ryhmä pelastusopistolla, että kiitos vaan sinne läpi Suomen. Yes. Sitten on vielä litiumakkupalojen sammuttamiseen liittyvä kysymys, että onko jollain, joko yleisöllä tai sitten meidän asiantuntijalla kokemusta näistä akkupalosammuttimista? Haluaako Karoliina ottaa tästä kopiksi? En haluaisi, mutta pakkohan se on. Meidän, kun testattiin opiston kanssa niitä joitain vuosia sitten, silloin 3 Suomen markkinoilla olevaa akkupalosammutinta ja verrattiin vaahtosammuttimen tehoon ja ihan veteen, niin ei siinä niin kuin hirveätä eroa huomattu. Niin kuin totesin, niin ne on tietyissä kohteissa voi olla ihan ok, ja kun painotetaan sitä, että opastetaan käyttäjää niihin vaaroihin. Ja enkä usko, että nämä nyt niin kuin huonompia on, että ei siinä nyt pelkkää rahastustakaan ole, että kyllä nyt valmistajilla on ihan oikea tahto löytää hyvä sammute akkupaloon, mutta kyllä se vaan fakta on, että vesi on niin kuin todella tehokas jäähdyttäjä ja sitä yleensä on aika paremmin saatavilla kuin 6 litran sammuttimesta. Tuossa täytyy Karoliinan puheita jatkaa. Pari vuotta sitten Kauhulla espoolaisessa polkupyöräfirmassa katteli. Se oli 3 myyjää, nuoria kundeja. Niillä oli sortsit, teepaita, sandaalit. Ja ne esitteli mulle, kun heille oli käyty myymässä yli 600 € maksavia litiumakkupalosammuttimet. Ja monta pyörän akkua oli lataukset. Kuinka he hoitaa homman? Ja kyllä mä joudun kysyä, että kun pelastajilla on 20-30 kiloa tavaraa ja suojaimia, että miten te teette noissa varusteissa, että olisi tämä oppi kiva viedä pelastuslaitoksille. Eli kyllä myyjän vastuuta, niin kuin Karoliina taisi viitata, niin pitäisi olla vähän enemmän, että ei pelkästään rahat pois. Ja kaikista niistä minun tiedossa olevista sammuttimista, akkupalosammuttimista, mitä Suomen markkinoilla on, niin olen pyytänyt testausraportteja ja ne on ollut ihan asiallisia, mutta en niin kuin halua lähteä niitä vertailemaan, että ne on erityyppisillä testeillä tehty, mutta akkuja on käytetty kaikissa. Sitten se, mistä päivällä puhuttiin vielä, niin jos meillä on puhelin tai erittäin pieni laite, pieni akku, niin se reaktio on niin nopea, että se kerkee hakemaan siihen mitä sammutinta. Ja sen jälkeen, kun reaktio on tapahtunut, ei ole mitään väliä, millä sammutat, mutta sitä savua tietenkään ei tule hengittää, niin kuin Karoliina mainitsi, että se on vieläkin myrkyllisempää kuin tavallisen sähkölaitteen palo. Yes. Nyt vielä katsotaan, niin ei ole yhtään käsiä pystyssä ja ei ole tullut chattiin uusia kysymyksiä. Lähdetään sitten tähän tilaisuuden loppulaskuun. Vielä jos joku ei ole muistanut kirjoittaa osallistujamäärää, eli jos teitä enemmän kuin yksilö päätteen ääressä, niin laittakaa tuonne chattiin, montako teitä siellä on.
Ja sitten viikon päästä aiheena on suihkuputki- ja sammutustuuletustekniikat. Suunnittelija Ville Alakokko ja yliopettaja Ismo Huttu taas pääsee ääneen. Ja sitten tallenteet ilmestyy tänne sppl.fi/sammutustekniikat. Jos otatte tuon YouTube-kanavan, Palopäällistöliiton kanavan seurantaan, niin sitten teille tulee sieltä myös muistutus, aina kun uusi jakso tulee saataville. Ja tämän tilaisuuden tarjoaa Palosuojelurahasto, ja tämä tehdään yhteistyössä Palopäällistöliitto ja Pelastusopisto. Ja mikäli olette tästä Palopäällistöliiton jäsenyydestä kiinnostunut, niin sppl.fi/jäsenyys saa lisää tietoja. Seuraavaksi kiitän lämpimästi meidän asiantuntijoita, kiitän kaikkia osallistujia ja mukavaa iltaa kaikille. Hei hei. Kiitoksia. Hei hei. Joo, heippa.